Tästä se jatkuu taas, nimittäin Pittsburgh Penguinsin franchise mode NHL 26. Ja nyt on 7 kausi, mennään läpi tässä jaksossa. Meillä kesti 5 kautta päästä pudotuspeleihin. Mutta viime kaudella, kun me päästiin, me hävittiin Stanley Cup-mestareille Montreal Canadiensille ensimmäisen rundin 7 pelistä. Joten vaikka meillä kesti pitkään päästä pudotuspeleihin, mä väitän, että meidän mestaruusikkuna on auki. Me oltiin kuitenkin niin lähellä voittaa Stanley Cup-mestarit ensimmäisellä kierroksella. Alright, mutta nyt tässä jaksossa meillä on nyt iso kesä tulos ensinnäkin, yrittää pitää mahdollisimman paljon viime vuoden runkoa tässä joukkueessa. Mutta simuloidaan tää drafti aika nopeasti, koska meillä on vaan täällä 3. kierroksen ja mun mielestä pari 4. kierroksen varausta, niin tässä nyt ei ole mitään siinä kummempaa, mutta katsotaan, jos scoutit olisi tehnyt jotain hyvää duunia. Hetkinen! Scoutit on scoutannut mulle varman eliittimaalivahdin 3. kierroksella. Totta kai me otetaan toi. Noniin, Bowmeister eliittiveskari, hyvä scoutit. Ton takia noi scoutit pitää olla kunnossa. Se on sääli, että mulla ei eka kierroksella ollut, ekoin vuosin ollut noita scoutteja kunnossa, mutta aika hyvä. Ton takia hei pitää olla niitä scoutteja joukkueessa sitten. Elia Sarno, okei, täällä on top 6 pakki, top 9 hyökkäjä pieni. Top 6 pakki on aika hyvä 4. kierrokselle. Näin. Ja katsotaan, muistaakseni mulla oli vielä 1 valinta, eli joo, vitoskierroksen pikki, ja tää pitäisi olla sit viimeinen, niin mennään off-seasonille. Meillä on Hudson vapais pelaajissa. Se tulee olemaan iso kiinnitettävä. Ja meillä ei ihan liikaa palkkakattoa nimittäin oo. Otas tosta Gordoni. Gordoni voi olla eliittipelaaja scouttejen mukaan, ei oo kyllä varma. No top 9 hyökkäjä pieni, mutta ihan ok drafti anyway. Joo, meillä ei kato yhtään varauksia enää, niin simuloidaan suoraan koko varaustilaisuus. Ja aika kova, että me saatiin tuo eliittiveskari. Me pystytään tuota eliittiveskaria sit joka tapauksessa käyttää hyväkseen tradeissä, jos ei muuta. Mutta mennään päivällä eteenpäin, tosta noin kykyjen etsijöitäkin pitäisi päivittää. Katsotaan se läpi ihan kohtaa, mut nyt off-season. Ja tää on jännittävä hetki nyt. Meillähän kesti monta vuotta saada se playoff-jengi, niin kuin mä sanoin. Miksi me viime vuonna päästiin playoffeihin, miksi tää franchise muuttui ihan täysin, oli se, että me saatiin Jack Hughes Devilsistä hommattua viime vuoden draftissa. Hughesista oli tulossa vapaa pelaaja, ja Hughes ei ilmeisesti halunnut jatkaa Devilsissä, niin Devils myy se aika halvalla. Me saatiin, kattokaa viime jaksossa, haluttu näitä täsmälleen treidin. Me vaihdettiin Joakim Kemmel, joka oli 87 overall, ja oliko Kotkaniemi ja 1 prospekti, me saatiin tosi halvalla Hughes. Mutta Lane Hudson on ufa. Ja tää on nyt tosi paha tilanne, nimittäin Hudson ihan kärkipakki, 53 pistettä plus 17 viime kaudella, 92 overall, ihan primis 27-vuotias. Ja sopparia tarvii. Meillä on nyt tää runko rupeaa olemaan kasas. McAvoyhan me sainattiin viime kesällä kanssa. Hughes ja McAvoy oli iso syy, miksi meidän tää franchise muuttui niin paljon. Eklundin veljekset totta kai ollut iso osa tätä penssiä jo pitkään. Byfieldi kans tuli pari kautta sitten trade deadlinen messiin ja ollut hyvä lisä. Mutta meillä on 25 miljoonaa palkkakatossa ja mennään heti katsoa toi Hudson, että kuinka paljon Hudson pyytää, koska tää tulee olemaan paha. 13,4 miljoonaa 7 vuotta. Ei missään nimessä ole kyllä helppo tilanne nyt. Otetaan tästä. Mä pidän Hudsonin lausekkeen. Me ei tulla saman parempiin pakkeja kuin Hudson. Hudson on franchise-pelaaja tässä näin. Me vaihtiin Matthew Schaefer ja ykköskierroksen varauksia Lane Hudsonia, joten tää ei ole lähes yhtään mihinkään. Mä sanon jopa, että yllättävän tosta näkyy toi sopimuksen kiinnostus Hudsonilla, mikä sillä on, niin yllättävän paljon hyvin pysyy toi ylhäällä, vaikka mä tarjoisin 11,7. Mä tarjoan ton 11,7, mä toivon, että se hyväksyy. Ongelmahan on nyt se, että me maksetaan Hughesille 13,5, Eklundille 15 milliä, joka ei ole ollut sen arvosta. William Eklund, 60 pistettä, 68 pistettä, 68. Se tekee tasaisesti 70 pistettä, mutta ei ole 15 millin arvoinen. Playoffissa teki kyllä yli piste per peli, mutta Eklundin veljekset, ne kuuluu tähän. Ne on vähän niin kuin Sedinin veljekset Vancouverissa. Ne on pelannut täällä jo 4 kautta, 5 kautta. Ei lähde yhtään mihinkään. Byfield, McAvoy, isojon diilit. Mutta Sandy Pellikka on toinen. Mä yritän pitää mahdollisimman paljon tosta viime vuoden rungosta nyt. 8 milliä pyytää Sandy Pellikka. Mahdollisimman paljon viime kauden rungosta yritän pitää ja sitten siihen ympärille rakentaa
semmosia voittavia palasia, koska viime vuonna me nähtiin, että tällä rungolla pystytään voittamaan, pystytään haastamaan niitä parhaimpia. Pellikka pys 8 milliä, se on ihan liikaa. Mä annan sille vaan RFA-tarjouksen, eli mulla pysyy kesälle oikeudet pitää toi Pellikka. Sitten Ungersörum, RFA, sainataan Ungersörum RFA, se on aika halpa, otetaan tosta noin. Mä ehkä eka halun kattoo, että mitä toi Hudson sanoo, ja lähdetään siitä sit liikenteeseen. Mut paljon on ufia tässä. Käydään läpi meidän loppujoukkue ihan kohta. Keskitytään nyt vaan tuohon Hudsonin sainaamiseen. Se on se ykkösjuttu. Noin. Ja Hudson hyväksyy 11,7. Kiitos Hudson. Ja Hudson teki aika kivat tässä joukkueelle, koska kun me katsottiin näitä meidän palkkoja, niin jopa 4 pelaajaa saa Hudsonia reilusti enemmän massia. Joten Hudson teki aika kivat. Aho on muuten seuraavalle kaudelle uva. Mutta hyökkääjiä. Jos mietitään meidän hyökkääjiä ensi kaudella, meillä on Hughes, Eklund, Byfield, Aho ja Eklundi. Siinä on 5 kärkihyökkääjää 2 ekaan ketjuun. Terri oli viime kaudella se viimeinen palanen siellä top 6, mutta Terri on huonontunut 3 overallia nyt jostain syystä, vaikka se teki kuitenkin 49 pistettä viime kaudella. Ja Terri palkkakatto on 7 milliä. Joten cap hitti on 7 milliä, joten jos me mietitään, että mistä meidän pitää uhrata, niin mä luulen, että Terri pitää vaihtaa kyllä pois. Meidän on pakko päästä tosta palkkakatosta eroon, koska meillä on muutenkin sitä niin vähän. Mutta toi on tosi tärkeää, että tää meidän päärunko, vähän niinku Floridalla, tiiäksä, tää päärunko, 5 pelaajaa, niin pysynyt samana. Hyvä vertaa muuten meidän jengi Florida, vaikka meillä ei ole ikinä mitään voitettu. Pakisto, mä haluaisin pitää pakistonkin samana kuin viime kaudella. Meillä oli hyvä pakisto. Eli mietitään, että Pellikkaa realistisesti me saadaan se ehkä 6 millillä sainattua, jotain semmoista. Niin mietitään, jos me Pellikka saatais sainattua, hyvä pisteiden tekijä, piste per peli viime kaudella playoffeissa, vaikka plus-minuksessa onkin vähän miinusta. Niin sit meillä jäisi palkkakattoa semmonen 6 milliä. Meillä oli Lindell, Josep, Timmins viime kaudella. Muut pakit, niin mä ehdottomasti lähtisin jatkaa niitä. Lindell 1 kaus, 2, jotain milliä. Toi on itse asiassa aika 2,1 milliä Lindellistä. Aika kiva. Sitten on Joseppi. Ehdottomasti Eklund pihalle. Ei, mä tykkään Eklundista. Ei Eklundit lähde pois. Ne on niinku... Ne on veljekset. Mä sytyn. Rahantulo ei voi 2, 4, estää! Näin Vegas-fanina kiinnostaa kuulla, miten Nicholas Roy on Torontos pelannut Ekin mielestä. Jariin, iso kiitos 5 eurosta. No Roy on... Mä sainaan nää pelaajat tässä samalla, niin mä vastaan tohon. Roy on ollut ihan hyvä. Ei nyt ihan liikaa vielä nähnyt sitä, mutta mä sanon, että varsinkin sit playoffeihin, niin Roy tulee olemaan tosi kova ase sinne 3. ketjuun. Että ehkä tähän asti niin aika keskinkertaisesti pelannut, mut kyllä mä tykkään sit Royhausta ja mä oon oikeesti sitä mieltä, että se Maseli Roy pitkässä juoksussa, ehkä Toronto tulee tekemään jotain diilejä vielä, niin tulee paikkaa sen Mitch Marnerin poissaolo. Ja mähän on veikannut Torontosta Stanley Cupin voittajaksi. Mutta ei oo kyllä Roysta, täytyy sanoa, että ei oo vielä mitään isoja fiiliksiä suuntaan toiseen. Mä sanon, että Roy on enemmän semmonen playoff-pelaaja. Mä tykkään, että sillä on Vegaset kuitenkin paljon playoff-kokemusta. Hoitaa homma himaa. Kysyt Jarnilta näin päin, että miten on Marner? Miltä maistuu? Miltä maistuu Mitch Marner? Okei, Sundström on mielenkiintoinen. 79 overall, 20-vuotias. Tää oli meidän ekan kierroksen varaus. 6. pikki vuodet 29. Eli 2 kautta sitten. Me ollaan nyt kaudessa 3-1. Ja kaveri muuten, onko jopa NHL valmis? Mä ehkä turhaan nyt käytin muuten Joseppiin tai Timmissiin ton 2 milliä ekstra. Ai. Okei, mä olisin voinut kyllä vaan pitää ton Sundströmin. No joo, ihan ok. Mä sain nää RFAt tästä. Eli pakista pysyy samana kuin viime kaudella. Et se on varma. Kunhan me saadaan vaan sainattua toi Sandin Pellikka. Mä sainaan täältä nää pelaajat, joilla on sopimukset menossa, nää prospektit. Mä voin käyttää näitä johonkin treideihin. Täällä on UFA top 6 pieni potentiaalipakki. En mä ehkä tämmöiseen halua käyttää yhtään tuota palkkakattoa. Top 6 pieni potentiaalipakki ei ole kuitenkaan mikään paras. Noin. Sitten hyökkääjissä. Mietitään nyt niin kuin... No kato, mennään tässä päivällä eteenpäin. Katsotaan. Hyväksyn tarjoukset. Timmins hyväksyy ja Lindell hyväksyy. Niillä annettiin vähän yli 2 milliä molemmille. Ja Josep sama juttu. Eli täsmähankintoja, mutta trade deadlinein jälkeen kun me saatiin Lindeli, vaikka Lindell oli mennyt overallissa vähän alaspäin, niin mä silti kyllä luotan tohon pakistoon, kun me saadaan Sandin Pellikka. Kuitenkin Pellikka, Hudson, niistä tulee parempia ja McAvoy on hyvä siihen. Niin. Aivan hirveitä sopimuksia. No.
No. Jos mietitään nyt, meillä on 8 milliä palkkakatossa, okei, ja meidän pitää sainaa se pellikka. Tää on ihan sairas tilanne. Me tarvitaan periaatteessa meidän koko bottom 6. Me tarvitaan meidän 3. ja 4. ketju. Pitää sainaa ihan niinku muutamalla millillä. Mutta meidän pitää päästä siitä terristä eroon, eli sillä me vähän niinku avataan se palkkakatto. Mietitään, ketä me halutaan pitää. RFA tarjosi Sormille, se on hyvä. Oliver Kapanen tasotti Game 7 viime vuonna, muistatte, Montrealia vastaan, viime kaudella, lopussa. Niin ehdottomasti halutaan pitää Oliver Kapanen remmissä. Kapanen on clutch player. 1 kuukausi maksaa 500 €. Fydex! Iso kiitos ykkösketjuun jäseneksi liittymisestä. Come on, Fydex. Loistava. Kiitos paljon. Hopkins antaa kävellä, 38-vuotias, se ei viime kaudellakaan pelannut kauhean hyvin. Syy, miksi mä halusin Hopkinsin, oli se, että se teki Edmontonissa 59 pistet viime kaudella ja playoffeissa yli piste per peli. Mutta vaikka se playoffeissa paransi, niin ei niin kuin näitte tuosta, -17, ei ollut kauhean hyvä. Otetaan se pois. Holmberg, en tiedä. Mikael Granlundi annetaan kävellä. Hei, 39-vuotias, viime kaudella -13. Vaikka mä olisin halunnut Mikelle sen kannun, niin ei riitä. Ei riitä Granlundilla. Vaikka 4 pistettä ja +3 playoffeissa, niin no vanhemmat pelaajat on yleensä parempi playoffeissa, mutta kyllä me joku muu etitään tohon Miken tilanne. Et ole ollut missannut mitään, nyt ollaan vaan tehty sopimuksia kesällä ja ei ole edes aloitettu 7 kautta vielä. Joukkueen rakentaminen on aivan auki. Otetaan Holmberg tästä näin, voitais solmia se ehkä. Joo, tää on hyvä scratchi-pelaaja sit playoffeihin, jos ei muuta. Otetaan tohon noin millin soppari. Sitten on Järventiet, RFAta. RFAt ja näin. Eli jos miettii meidän viime kauden jengiä, niin tää tulee olemaan erittäin samantyyppinen tää tämän kauden joukkue. Siis erittäin samanlainen joukkue. Ehkä se ero tulee nyt siinä, että mä toivon, että mä saan mun 3. ja 4. ketjusta paremman ja järkevämmän niin kuin rakennetun kuin viime kaudella. Sitten meidän pitää miettiä sitä maalivahtitilannetta. Veskarihan oli, chatti, jos meillä olisi ollut parempi maalivahti viime vuonna, me oltais voittu Stanley Cup. Me mentiin Blomqvistin ja Kokon kanssa Game 7 Stanley Cup-mestareita vastaan. Miettikää sitä. Ongelma tulee siinä, että onko meillä rahaa maalivahtiin. Ei meillä välttämättä ole, mutta käydään tätä läpi kohta. Sitten me mennään maalivahteihin. Tässä on tämä tilanne. Blomqvist ja Kokko. Mä nyt sain ton Kokon tosta noin. Se ei pyydä yhtään mitään. Me tarvitaan parempi veska, jos me halutaan voittaa se Stanley Cup. Kysymys kuuluu, onko meillä rahaa siihen. Kapanen hyväksyy diilin, Holmberg hyväksyy diilin. On hyvä. Mä otan Rimpeselle ton RFAan. Noin. Bowminster pysyy tuolla. Oli muuten hyvä kyllä. Hyvä trade. Tai hyvä trade-pikki toi. Draft-pikki toi. Jatkosopimusvaiheen loppu. Joo. Pysäytetään simulointi tähän näin. Meillä ei tosiaan nyt ole palkkakattoa. Meidän pitää saada se Terri pois. Ja nyt on free agency tulossa. Oikeasti. Free agency on tulossa. Ketä siellä on vapailla markkinoilla? Ehkä mä nyt haluun ennen kuin mennään, niin mä haluan tsekkaa meidän valmentajan. Koska tää valmentajakin oli toinen juttu, mitä mä mietin. Onko tää Heinz nyt niin hyvä coach? Sai meidät kyllä poffeihin viime kaudella, mutta mä käyn ihan mielenkiintoista tsekkaa, että ketä valmentajia tuolla olisi saatavilla. Eli otetaan tosta noin. Katsotaas. Vai pitääkö meidän venaa siihen? Meidän pitää varmaan muuten venaa siihen, tai mennä tonne free agencyyn, niin me nähdään ne vapaat coachit. Tässä vaiheessa ei taida yrittää tai pystyä sainaa ketä. Okei, joo. Mennään päivällä eteenpäin. Katsotaan mikä tilanne. Hutsonen hyväksynyt. Hyväksyhä. Olen päättänyt hyväksyä joukkojen perustarjouksen. Noniin. Yes. Sieltä. Ketkä on free agent? Ehkä homman nimi on se, että meillä ei ole vaan... Meillä ei ole palkkakatos tilaa, niin ihan sama ketä täällä on, niin meillä ei ole ihan hirveästi chanceja. Parhaat ufat katsotaan. Mitä ihmettä? Gutter Gauthier. Tehnyt 69 pistet viime kaudella. Tehnyt Anaheimissa hirveet tulosta voimahyökkääjänä. Pyytää 14 milliä, mutta meillä ei ole palkkakatostilaa. Meillä on 7 milliä ja pellikkä sainaamatta, johon menee about se 7. Eli meillä ei ole rahaa Gauthieriin. Tosiaan free agencystä nyt pitäisi saada 3. ja 4. muutama täsmähaku. Katsotaan maalivahteja, onko täällä Augustine. Onko Augustine uff? Se on ufa. Ei voi estää! Oh my god. Heitän 50 €, jos kappi tulee tänään kotiikamaan.
Mitä, Jarin? Kiitos 5 eurosta. Hetkinen. Heität 50 euroa, jos kappi tulee kotiin. Okei. No tästä tulee panosta. Nythän se kappi tulee. Hei, mitä me tehdään? Chatti. Meillä ei ole palkkakattoa, mutta täällä olisi veskari. Augustine. Huippuveskari. Ei jumalauta. Mites me... Ei. Nyt on tosi paha tilanne. Okei, noni. Jes, nyt pitää kokata. Meillä on isoja soppareita. Mestaruusikkuna auki. Tää pitää käyttää hyväkseen nyt. Eka kertaa livessä. Tervetuloa Veeti. Etsitään kauppa. Okei, miten me saadaan palkkakattoa? Me tarvitaan palkkakattoa. Meillä ei ole tällä hetkellä mitään. Mietitään se, että pellikka pitää saada. Terri on se iso riippakivi tällä hetkellä. Sainattiin viime vuonna trading kautta, mutta pudonnut paljon overallissa. Ja meidän veskari on tärkeämpi kuin 83 overall maalitykki. Mihin me saatais tää? Mitä ihmettä? Siis Nashville tarjoaa mulle Sarosta. Minkä ikäinen Saros on? Se on 36 ja pudonnut 85. Joo, ei Sarokselle ei riitä enää. En ota tota. Sillä oli 10 millin diili. Mut Saros on saanut mulle ainoa Stanley Cupin mun franchiseissa Toronton kanssa viime vuonna. Nyt meni mielenkiintoisesti tilanteen. Laitetaan vähän draamamusaa. Nyt eletään aika reunalla nimittäin. Okei, mä en halua edes ketään pelaajia takas Terristä. Mä haluan vaan eroon tosta sopparista. Jos mietitään. Täällä olisi esim. Top 6 overall, tai top 6 potentiaali hyökkääjä. Ja siis just joku tämmönen, tiiäksä. Boldukki 4 millin diili. Mennään katsoa mikä ei tää Boldukki on. Ei varmaan kyllä mikään kauhean ihmeellinen. Boldukki. 28-vuotias kakkoskenttä hyökkääjä. Okei, ihan mielenkiintoinen, mutta mä en kyllä 4 milliä halua siihen käyttää. Me tarvitaan jokainen miljoona tällä hetkellä palkkakatosta. Eli mä luulen, että mä hyväksyn vaan Terriin tommosen diilin, että mä saan jotain maan takas siitä. Ihan siis joku... Katsotaan vaikka tää 3. kierroksen varaus Buffalosta. Siis mä hyväksyisin varmaan tämänkin. Jackson kuulostaa joltain prospektilta. Joo, 20-vuotias 76 overall. Ja top 6 potentiaali hyökkääjä. Eli itse asiassa aika hyvä trade. Mä otan ton Buffalosta. Me saadaan suoraan lisää cap-hittiä. Saroksella on motivaatio-ongelma, mutta se on 36-vuotias. Saros on 36-vuotias. Ei lähde nyt. Okei. Kamo, meillä on nyt... Saatiin se 7 milliä palkkakattoa. Miten me saadaan Augustin jengiä? Chatti. Ei hemmetti. Aho mä en vaiha. Te tiedätte mun lempipelaaja. Mä en voi vaihtaa Ahoa. En mä voi. Siis Matthewsin lisäksi mun lemppari. Eklundit olis oikeesti yli 20 milliä cap-hittiä. Onks ne Eklundit? Mut kun Eklundit pelannut penssis 5-6 vuotta. Anteeksi, William Eklund pelannut 3 vuotta ja Victor Eklund pelannut 5 vuotta. Nää on tää jengin niinku, tiiäksä, ne on osa tätä. Eklundin veljekset. Siis Byfield, 12,7 milliä. Siinä olis kanssa, mut Byfieldin tulon jälkeen niin tää joukkue on ruvennut voittaa. Kattokaa kuinka voittava pelaaja Quinton Byfield. Tulee plus-miinus plussalla. Playoffeissa viime kaudella huono. Eklund pelannut paskasti. Tolla palkalla 65. Mä tiedän! Mut vitsi! Chat. Niin mä mietin itestä Byfield. Mä saisin se Augustine. Okei, nyt. Mennään tiedätkö, mä teen nyt vaan tämmösen jutun, että meillä on tällä hetkellä rahaa siihen Augustine, eikö niin? Niin mä nyt yritän vähän kisutella sitä Augustinea. Ihan saman tien, koska meillä on tällä hetkellä palkkakatto siihen. Anyway. Ja kato, sen kiinnostus organisaatioon on maksissa. Rahantuloa ei voi estää! Helppo betti Ekin joukkue on kuin Toronto ei voita kappia koskaan. Tää hyväksy heti tän. Mikä ihme Ice Coffee tulee sieltä vittuille? Kiitos 5 €. Ei tekis kyllä kiittää ton donaten jälkeen. Miten siis Augustin kiinnostus tähän joukkueeseen on aivan maksimi. Se oikeesti hyväksyy jonkun 9,3. Hyväksyisikö jopa 9? Mä otan riski. Mä otan vaikka 9,1. 9,1. Tosta noin, Augustin. Joo, tää on hyvä. 1 vuosi. Trey Augustinhan voitti Junnu MM-kisat Jenkeille viime vuonna, jos ette tiedä kuka tää on. Ja se hyväksyy heti 9 milliä. Okei, meillä on veskari, mutta meillä on palkkakatto-ongelma. Me tarvitaan siis koko kolmosketju käytännössä, ja meillä ei palkkakatostilaa. Oh my god. Okei, eli nyt on niinku...
se voi rupesi ärsyttää tuon Toronton läppä. No niin, pääsee aina ihoalle Toronto. Siis kysymys nyt kuuluu, että okei. Pakistohan meillä on. Joko me mennään nyt tällä top 5. Me toivotaan siihen, että Hughesit, Eklundit, Byfield ja Aho tekee tarpeeksi tulosta. Ja sitten me mennään näillä Junnu, Kapanen, Holmberg, Hantsus, ehkä nostetaan jotain Ville Koivusta. Me luotetaan, että nämä äijät dominoi siellä 3. ja 4. ketjussa. Tai edes pystyy pelaamaan 0-0 ja mennään vaan tällä nipulla. Tai sit mä otan yhden kärkipelaajan pois, tai jopa 2, ja luotan siihen, että nämä muutamat kärkipelaajat suorittaa ja rakennan paremman jengin ympärille. Eli joko me mennään kärki edellä, tai nyt otetaan varmaan Byfield tai Eklundin veke, ja sitten lähdetään siihen rakentaa, tiedätkö jotain muutamaa pelaajaa messiin. Tarvii veskari. Just mä otin veskari. Se on jompikumpi nyt. Äänestys. Otetaan äänestys. Mielenkiintoinen tilanne. Vaihdat Eklundit ja haet Leo Carlssonin. MP, kiitos paljon 200 eurosta. Jos mä vaihan Eklundit, niin se meinaa sitä, että silloin mä meen enemmän siihen leveyslinjalle. Kyllä junnut suorittaa. Niin se olis. Katota. Tosta noin. Polli. Mitä tehdään? Te kuulitte just äsken mun vision. Mennäänkö kärki edellä, eli nykyisellä jengillä, ja luotetaan 3. ja 4. kenttää enemmän vai vaihdan 1, 2 kärkijätkää ja syvyyttä. Nyt meillä on vähän tommonen Toronto-jengi tällä hetkellä. Tosi kärkihevi, isot palkat, mutta ei oo syvyyttä. Syvyyttä lisää. Yes. Noin. Siellä on polli. Okei. Noniin, ehkä mä nyt voin tällä hetkellä simuloida, koska me ei vapaista pelaajista hommata enää ketään. Et se on aika varma. Tradeen kautta me lähdettäisiin rakentamaan tätä hommaa niinku pääsääntöisesti. Ellen mä niinku vaan yritän luopua Eklundista ja... Niin, joku puhuu Leo Carlssonista, se oli RFA. Kiitos muuten MP 2 eurosta, en muista kiitinkö. Vaihdan 1 kärkiä. Okei, no te ootte aika 50-50 siellä chatissa. Te ootte aika 50-50. Okei. 60% sanoo, että mun pitäisi treidaa. Entä taas tuo polli? Treidata joku kärkijätkä. Hei, mä teen semmosen jutun, että mä simuloin eteenpäin. Me sainataan se Sandin pellikka, eikö niin? Ja katsotaan kauden alussa, miltä tää joukkue näyttää. Hei, mun piti katsoa muuten ne coachit. Venäs nyt. Tossa oli muuten mielenkiintoinen trade. Siellä oli Vigarikin. Mä vahingossa meni ton läpi. Niin coachit. Palkkahenkilökunta. Mua vaan kiinnostaa, ketä täällä olisi valmentajissa. Brindamore, Montgomery. Ei oo kyllä sopivuus joukkueeseen kauhean hyvä. Mut kun ei, toi vertaa vaan muutamaan pelaajaan, niin ei kellään kauhean hyvä. Meidän coachi on kyllä ihan hyvä. En mä usko, että coachia tarvii sit sen enempää. Joo. Ja homman nimi on se, että mulla on myös William pois ja Gauthier tilalle. Mut vitsi. Mä tiedän, että Eklundilla on jäätävä diili, mutta kun mulla on sydäntä nyt siihen. Mulla on sydäntä niihin Eklundin veljeksiin. Yli piste per peli niillä playoffeissa viime vuonna. Suoritti, kun pääsi playoffeihin. Bowmister Wallinder. Wallinderhan oli meillä jo, ei missään nimessä vaihtaa Bowmisteria. Mut meillä on nyt okei, Rimpinen hyväksyy perustarjouksen, hyvä. Siis hyvällä tuurilla se voi hyväksyä perustarjouksen kanssa pellikkä, jos muut ei tarjoa sille mitään. Älä kuuntele sydäntä. No mut pitää olla, ei voida olla semmosia, tiiäksä, Saudi-raha Manchester Cityjä, että you know, otetaan aina se uusi ja kiiltävi äijä, kun pitää olla jotain, tiiäksä, pitää olla fiilis tässä jengissä. Joo, Crosby, joku muuten kysyi aiemmin chatissa, että lopettiko Crosby, niin joo, Crosby lopetti. Crosbya haettiin vielä viime vuonna trade deadlineilla viimeisen kerran penssiin, mutta ei tullut Stanley Cupia. Nyt on aika katkaista napanuora ja toinen Eklundista hiuksista helvetti. Joskus pitää tehdä isoja muutoksia. Katsotaan miten kausi Mä en oo vielä varma siihen Eklundiin, mutta se on semmonen... Mun pitäis muuten katsoa noi diilit. Tossa oli William Eklund tai toi Sandin pellikka mutta trade. Joo, okei. Jes, katsotaan nyt toi Sandin pellikka. Kiinnitä vapaita pelaajia.
Täältä näin Sandi Pellikka. Sen palkkapyyntö on nyt 5 milliä. Meillä on palkkakatos 4,8. Se ei varmaan hyväksy vielä. 4,8. Mitä jos mä tarjoan sille nyt on, mitä mulla on? Palaan asiaan muutaman päivän päästä. Katsotaan mitä Eklund sanoo. Älä pidä Eklundia, kun saa jumalauta 15 milliä. Vitsi. Okei, Pellikka hyväksyy, hyvä. Mutta meillä on 0 palkkakatto. Se on nyt se tilanne. Mutta me saatiin toi veskari. Se on tärkeä. Ekin oot voittanut 1 kupin. Niin Toronton kanssa joo. Siis Montrealissa hävittiin finaaleissa. Chicagolla hävittiin finaaleissa. Penssillä tulee se Stanley Cup. Mä en pelaa 3. franchisea putki. Ensimmäinen NHL 26 franchise ilman Stanley Cup. Se ei tapahdu. Noniin. Kauden alkuun. Se on totta. 1 pakin treidaamalla mä saisin 2 milliä cap hittiä. Noniin. Nyt katsotaan miltä meidän joukkue näyttää tällä hetkellä. Otetaan tästä näin. Suosittelemat ketjut. Meillä ei ole kauhean hyvää 3-4 ketjua. Ja kun tätä mä just meinaan. Kun tässä on se tilanne, kun meillä ei palkkakattoa. Siis... Oh my god! Sundström saa +5 kakkoskentässä. Se on noussut 81. What? Siis nää on ihan sairaat pakkiparit. Mitä? Okei, mä pidän tän. Meneekö tää toisinpäin? Kato. Siis Okei, meidän pakisto on ihan crazy. Siis pakisto on ihan kuka jää yli tästä näin? Siis Sandin Pellikka jää vielä yli. Mä voisin vaihtaa Pellikankin. Siis Sundström saa +5 tässä. +5 ja Lindell +5, niin näistä 81 tulee yli 85. Eli periaatteessa mä voisin vaihtaa sen Mä kyllä dikkaan Pellikasta ihan sikaa. Mä testaan mitä tapahtuu, jos mä laitan Pellikan tähän näin. Joo, kato, Pellikka ottaa miinusta. Ei sovi coachin järjestä. Kyllä mennään näillä pakistoin muuten. Tää Sundströmi. Siis 2 vuotta sitten ykköskierroksen varaus. Ihan yhtäkkiä nousee joukkueeseen. Okei. No Pellikka me voidaan treidata. Siitä me saadaan 4 milliä. Ja nyt mietitään tätä hyökkäystä nyt. Eli jos katsotaan. Täällä ei ole mitään pluskemioita. Täällä ei ole mitään. Onks Eklundia aika oikeasti tullut? Sattuu niin syvälle. Sebastian Ahokin olisi mahdollista vaihtaa. Tää oli viime vuonna meidän 1. Byfield, Aho, Hyyssi. Ja sitten 2 oli Eklundit ja Terri. Sano nyt suoraan, että Rebuild meinaa sitä, että annan sun kärkivarauksia pois, että saisit huippupelaajia tai muista millään tavalla penssiä. Ei mitään identiteetti. Ei mitään identiteetti. Oha, tää kato Eklundit ja Aho ja Augustin häkissä. Kyllä tää on niinku, nyt pitää naulaa tää homma. Kyllä me tarvitaan vähän syvyyttä. Ei me voiteta, vaikka meillä on hyvä pakisto, hyvä kärki, niin me ei voiteta näillä hyökkäillä Stanley Cupia. Se on ihan fakta nyt. Okei. Joo. Kyllä nyt on niin, että Eklundin aika on tullut. Se on tämmönen juttu. Ei sulla ole yhtään syvyyttä. Se on eiköhän kaikki se huomannut, että ei ole yhtään syvyyttä. Mutta tässä jengissä on nyt potentiaali. Meillä on ykkösveskari, meidän pakisto oli ihan huikea. Meillä on pari kärki äijää nyt, niin meidän pitää tehdä fiksui moveja. Mä katon täältä vaihdettavista pelaajista. Oisko täällä jotain hyviä hakuja? Mittelstadi olisi esimerkiksi. Joo, kyllä se Stanley Cup, luottakaa. Blake. Tiedään 6 milliä, pelirakentaja, ei huono. Me tarvitaan varmaan maalintekijä tohon. William ja Pellikka samassa paketissa ja kammon määrä syvyyttä sisään. Niin, jep, just näin. Siis toi on aika hyvä. Mut voidaanko me vaihtaa yksi broidi ilman toista? Toisaalta Victor Eklund on mun yksi... Onko ainoa raiti hyökkäjä tuolla top 6 tällä hetkellä? Et ehkä me tarvitaan ehkä Williamin pitää pysyä, tai Victorin pitää pysyttää. Katsotaan mitä tapahtuu. Hanso sille isosti vastuut, niin kehittyy. Jep. Tosta noi Eklundi ja otetaan tästä Pellikka. Haluuks kukaan Eklund Pellikka? Ei kumpikaan. Okei, mä otan 1 kerrallaan. Eklundillahan on käsittämätön määrä vaihtoarvoa. Eli me kyllä päästä siitä eroon. Kauppoja ei löytynyt. Kukaan ei halua suoraan Eklundia. Joo, mennään katsomaan niitä vaihdettavia pelaajia lisää. Tää on kova lista, mikä täällä on. Se tuntuu kyllä hyvältä idealta, että me otetaan Victori tai Williami pois. Rikotaan Eklundit, jolle ei oikein missään vaiheessa lähtenyt. Ja just otetaan niinku hyvin syvyyttä sisään. Pakistoon me ei tarvita, me tarvitaan hyökkäjiä. Se on se homman nimi. Eli Pionk, Tolva.
Tolvanen 8,5 milliä. Joku sanoi, että ota Tolvanen. Ei tolla cap hitillä, niin ei tuu ikinä. Sitten me päästään sit Pellikasta kierroon. Nyt niinku ruotsilaiset veke tästä jengistä. Tää oli jossain vaiheessa ihan Ruotsin jengiä. Nyt sekin kääntyy. Kukaan ei oo oikein... Ai, meidän pitää manuaalisesti katsoa trade, nimittäin kukaan ei oo valmis Ei ollut yhtään semmosia houkuttelevia pelaajia oikein tuolla vapaispelaajissa. Mutta jos mä laitan tähän William Eklundin ja sit mä laitan Sandin Pellika. Ja katsotaan tarjouksia, mitä täältä tulee. Näin. Eli William, nyt on muuten väärä Eklundi, terve. Sehän on se ihan toinen, mikä meidän pitää laittaa. Victorilla on hyvä diili. Williami tohon noin. Markkanen 51 pistettä, Markkanen ihan sairas. Pula-aho. Dallas haluaisi nämä molemmat. Siellä olisi Mikko Rantanen. Tai Heiskanen, ai että. Mutta ei oo semmosia pelaajia, ketä me halutaan. Täällä olisi Lehkonen, Domi. Joo, ei lähde Dallasi. Mä halunnettiin jengin, jotka haluu nämä molemmat pelaajat, koska silloin mä saan paljon enemmän siitä takaisin. Tää kyllä vähän sattuu sieluun myydä William Eklund, mutta jos me nyt katsotaan, jos te ette ole kautta seurannut tätä franchisea tiedä Eklundin tulosta, se on pelannut täällä 3 kautta, tienaa 15 milliä, 68, 68, 60, plus miinus miinus joka kausi. Mut viime kaudella playoffeissa oikeesti, katso, mut se on playoffeissa yli piste per pelaaja ollut aina. Siis, mut onks William Eklund kytkin pelaaja toisaalta? Tuntuu aika pahalta. Montreal. Viime vuoden Stanley Cup-mestari Montreal Canadiens haluisi Eklundia Pellika. Ne tykkäs viime vuonna siitä. Patelainen. Oh my god, Slavkovski. Tässä oli viime vuoden Stanley Cup-mestari. Tää oli nimenomaan syvä jengi. Paljon tämmösiä 85, 86, 87. Joo, tuolta ei saada semmoista pakettia, mihin mä olisin tyytyväinen. Sitten on Nashville ei oikein, ota nyt se Laine, hei, mikä Laine ja Laine, Luke Hughes, mä saisin Hughesit yhteen, toisaalta se hyökkää, tää on tää Kemeli, meni siinä Hughes-tradessa, Frightti, joo, Demidovi, no mut Demidovis on se ongelma, että sit me ei saa sitä syvyyttä yhtä. Jos me halutaan nyt sitä syvyyttä, niin sit me oikeesti otetaan sitä syvyyttä. Atro Leppänen, terve. Pasta, mä en tiedä pelaako Pasta enää. Periaatteessa tälle kaudelle, jos me otetaan se Stanley Cup, niin me tarvittais semmonen vähän vanhempi tai semmosia vähän vanhempia pelaajia, joilla on pienempi vaihtoarvo, niin ne vois osua aika kivasti. Täällä on aika paljon jengejä, jotka haluaa molemmat Eklund ja Pellika. Mut ei oo vielä oikein tullut semmosia pelaajia vastaan, ketkä niinku sytyttäis. No okei, Jani Nyman on ensimmäinen semmonen. Me tarvittais niinku paljon tämmöstä äijää. 42 pistet viime kaudella, 20 kaappia. Katsotaan nyt Seatlesta, jos me keksittäis joku. Täällä ei vaan oo sit ketään parempaa äijää. Täällä on joku prospekti laitahyökkääjä. Belgets, en tiedä kaveria. Nymani. Siis okei. Otetaan toi Pellikka. Jos me mietitään nyt ihan tälleen vaan, että jos mä otan Nymanin Pellikkaa, koska Nyman olisi hyvä haku tonne. Esimerkiksi nyt siihen kakkoskenttään, ainakin so far. Mikä meiltä puuttuisi. Joo, tää olisi aika hyvä, tiiäksä. Sandi Pellikka, Jani Nymani. Jos me katsotaan trade valuea, niin Pellikalla on enemmän. Mä itse asiassa tykkään tästä tradeista. Sitten mä haetaan täältä. Jos mä saisin tähän kylkeen jonkun toisenkin. Katsotaan, täällä on aika hyvin tämmösiä hyökkäjiä pienillä vaihtoarvoilla. Eli Pedardi mieluummin kuin Nyman. Hei, tää on kyllä... Chatti aina huutaa näitä Pedardeja ja tiiäksä McDavideja. Miten mä hommaan noin? Miten mä hommaan noin? Vai mun koko tiimin niihin vai mitä te niinku ajattelitte? Kun ei se ole mahdollista. O'Brien. Ei Sale. Täällä on jotain ihan ihme kavereita. Edward Sale. Kakkoskentän laituri, joo. Repkoffi. Olisiko niinku yhtäkään pelaajaa, ketä mä niinku tietäisin nimeltä? Sale tienaa 5 milliä, ei lähde. Tää O'Brien, 23-vuotias, kolmoskentä hyökkääjä. Jake O'Brien, 29 pistettä viime kaudella, 30 sitä edellisellä, pelannut huonosti playoffeissa, mutta olisi kolmosen hyvä pelirakentaja. Siis jos mä saisin O'Brienin 3,6 milliä ja Sandin Pellikan, sit mä menen kyllä palkkakato yli. Mä teen nyt vaan semmosen jutun, että mä otan tosta noin... Otan tuolta Seattlen kakkosen ja Jani Nymanin tohon Sandin Pellikkaan. Tää saattaa mennä ehkä läpi.
Ja vaihto hyväksytty. Noin. Olen iloissani Seattle Kraken organisaation edustajana hyväksyä ehdotuksesi. Mitä mieltä? Hei, käytännön trade. Me saatiin nyt 2, me saatiin vähän assetteja potentiaalista tradea varten, ja me saatiin nyt toi Nymani. Et vähän hyökkäys paremmaksi jo saman tien. Aika kiva. Sitten, jos mietitään meidän draft-pikkejä, meillähän ei koko loppu franchiseiksi ykköskierroksen varauksia enää, mutta meillä rupeaa olemaan 3-5 on se, että mä en oo pensissä enää, mä oon sopinut, että siitä eteenpäin mä vaiha enää pelaajia. Mulla on näitä 2 aika paljon, niin täältäkin olisi se, että mä voisin lähteä rakentamaan. Siis oikeasti Eklund ja noin 2, niin niillä voisi saada aika isoakin kihoa toisaalta. Käsittämätöntä, että Eklundista ei niinku tarjoa kukaan mitään. Paskakauppa, älkää nyt jauhako. Hyvä trade, se turhan pakin pois, hyvä hyökkää. Jep, ja 2 päälle vielä. Mä oon tyytyväinen tohon tradeen. Mä katon vielä Eklund tradeja loppuun. Täällä on Vegasi. Noin, Bedard Eklundeihin. Mut kun toi, siis... Mä tarviin enemmän pelaajia, enkä vähemmän. Siis en syty joidenkin apulais-GMien ratkaisuille tällä hetkellä. Mitä mä tein Connor Bedardille, jos mä joudun antaa siitä paljon? Täällä on Marneri täällä. Nikitin. Joo. Sitten pari lisää. Tossa on Tampa Bay. Mua kiinnostaisi kyllä vähän kokeilla vielä Eklundeikaa tätä hommaa. Jiiki. Aika hyvä. Hei. Mä teen nyt semmosen jutun. Meillä on 2 milliä cap-hittiä. Me otetaan tosta noin... Tai meillä on 2 milliä mitä me pystytään käyttämään. Me vaihdetaan joku 2-kierroksen varaus johonkin, tiiäksä, hyvään 3-kentän pelaajaan. Alright? Joka mieluiten olisi sit saatavilla sieltä joukkueelta. Mä etin 1 tommosen tuolta vaihdettavista pelaajista. Näin. Siellä on vaihdettavia pelaajia. Nyt me katsotaan täältä joku. Täällä oli nimittäin muutama semmonen. Mittelstadek vähän liian hyvä. Se pitää olla semmonen pelaaja, jolla on 2 millin cap hit. Ei saa olla iso cap hittiä nimittäin. Gary ei oo täällä. Täällä on Calgarylla koko joukkojen myynnissä. Mitä? Bernard Docker. Sitten on, joo, ei tuolta ketään. Carrier Silovs. Olofsoni. Ei oikein kuka asu haaviin tällä hetkellä. Detroitista Wallinder ei lähde. Magni Payne. No okei. Täältä löytyi ihan täydellinen. Magni Payne. 35-vuotias. Ja Magni Paynehän nosti kannua meillä Torontossa viime vuonna franchise-moodissa. 2,5 milliä cap hit. 35-vuotias. Vähän kokemusta tonne noin. 38 pointsia viime kaudella. Paljon on miinusta kyllä. Mutta. Magni Payne. Kato, me saatais tohon vaan joku... Mä vaihan yli 3 Magni Payne. Eiks tää ole aika reilu diili? Näin. Magni Payne. Ei kyllä ehkä mene läpi. Magni Payne 3. Ei mene läpi. Mä annan toisen 3 tohon. Meillä on näitä 3 kuitenkin, mitä 4 täksi kaudeksi. Noin. Ja sieltä. 2/3 Magni Paynea ja näin. Mä luulen, että meidän välttämättä tarvii edes vaihtaa Eklundia. Mä kokeilen kauden alun Eklundeen kanssa vielä. Se muutenkin tuntuu vähän ikävältä. Mä sain kuitenkin tosta vähän syvyyttä lisää jengiä, jotka voi auttaa tätä. Sitten jos jengi ei suorita, niin sit mulla on se Eklund trade on takataskussa. Eli viime vuoden ykköskenttä Hughes, Aho, Byfield. Se sama ykkönen pysyy. Sitten Eklundit saa Jani Nymanin tohon oikeaan laitaan. Eikö niin? Nyman pystyy kyllä pelaamaan vaan vasenta. No onko se Magni Payne sitten? Vanha Magni Payne hyvälle roolille tohon 2. Nyman lähtee Kapasenkaa ja sit mä annan Hantsusille. Ehdottomasti. Hantsus meidän eliittipotentiaalin pelaaja, jonka meidän apulais GM draftasi 7 rundilla 2 kautta sitten. Hyvin tuli viime kaudella sisään, annetaan Holmbergille tai Hantsusille ehdottomasti isompaa roolia. Hantsus ei vaan osaa pelaa laituria. Mä kysyn Kapaselta ja Hantsusilta molemmilta, jos niitä kiinnostaa toi rooli tuolla. Sitten me tarvittais kyllä 4 sentteri vielä. Kyllä se Eklund-kortti on katsottu läpi nyt. Hei, Trust the Vision. Sitten Järventi ja Koivunen. Meillä on muuten aika paljon suomalaisia täällä alimmissa kentissä. Ehkä mä laitan Kapasen 4 keskelle. Ja sit mä laitan Koivusen tai Nymanin. Mä haluan kysyä Nymanin, että haluatko se pelaa oikeat laitaa. Joo. Niin sit mä saisin Nyman Hantsus. Joo. Okei, mennään tällä. Ihan ok. Meillä ei ole pluskemioita nyt hyökkäyksessä. Mut se ei välttämättä haittaa. Mä oon kuitenkin sitä mieltä, että meillä on aika hyvin... Niin, meillä on kuitenkin puolustus niin hyvä, että mä en kyllä sitä coachiakaan halua lähteä muuttaa. Katsotaan, miten lähtee tällä joukkueella. Mua kiinnostaa todella isosti.
Osaatko vielä lausua MagniPainin nimeä? Älä nyt viitti. Okei. Kokoonpano siirrot. Mä laitan jengit. Kaikki turhat ajat farmiin. Ja sitten lähdetään simuloimaan. Katsotaan miten tällä joukkueella lähtee kausi liikenteeseen. Ja sit mä haluun ehdottomasti nyt sen Nymanin sinne oikeaan laitaan. Koska sit mä voisin nostaa se jopa kakkoskenttään. Yllättävän paljon suomalaisia muuten tullut silleen puolivahingossa tähän jengiin. Meillähän on niinku... yli 5 suomalaista joukkueessa. Eli Jani Nyman. Hei GM Tammenpää, mitä on mielessä? Pelaaminen kaukalossa. Osaat sä pelaa oikeat laitaa? Miltä se kuulostaisi? Pelipaikka. Ja oikea laita hyökkäin. Ja näin. Loistava, pitkä aika. Hyvä Jani. Näin. Okei, mä nostan Janin siihen 3 ja MagniPainin. 2 ja MagniPainin 3. Mä teen semmosen jutun. Välttämättä kaikin tavoin Eklundin kauppaamista. Mä tykkään tosta Eklund-komposta. Tossa on fiilistä, hei. Veljekset. Veljekset kuin ilvekset. Sitten, MagniPain tonne, yes. Ja annetaanko Ville Koivuselle chanssi? Kapanen 4. Joo. Vähän riski nyt mun 3. ja 4. kenttä, mutta sillä nyt mennään mitä on tarjolla. Jo Hudson 1 Sandströmin kanssa, näin. Ja sit lähdetään testaamaan. Monta voittoa tää joukkue saa runkosarjassa? Chatti, heittäkää veikkauksia. Viime kaudella tuli 48. Monta voittoa tulee tällä kaudella? John Hines. Valmentaja haluaa keskustella. Olen valmentaja. Kauden alku on täällä ja meillä on erinomainen tilaisuus. Just näin. Mikä on meidän kauden tavoite? Viime vuonna... tämä joukkue näyttää paperilla tarpeeksi hyvät kilpailemaan kapista. Coachi, mä oon samaa mieltä. Me puhuttiin tästä viime vuonna. Ihan sama juttu. Kamo, me voitetaan se Stanley Cup. Mut jos ei tuu Stanley Cupiin, niin coachi lähtee veke. Oho, miksi ne tuli 3? Hyväksytään. Ehdottomasti pääse Stanley Cupin loppuotteluihin. Ei oo syvyyttä, mutta onko sillä väliä? Meillä on veska, hullu puolustus. Hyvät 2 ekaa kenttää. Jos ekat 20 peliä ei lähe, niin Rahantuloa ei voi estää! On kiimasta fiilistä 15,3 cap hitillä ja 68 pinnaa. Hei, Veikko. Kiitos 2 eurosta, mut niinku... Nyt ne saa Jani Nymanin siihen. Katsos mitä veikkauksia tuli. 40, 30, jotkut sanoo 30, 50. Saadaanko 50 voittoa? Kyllä me saadaan 50. Mietitään oikeasti, meillä on aika sama jengi kuin viime kaudella, vähän huonommalla syvyydellä. Meidän pakisto on parempi noiden pluskemioiden takia. Meillä on maalivahti. Me viime kaudella oli 82 overall kassari. Tästä näin. Me otetaan ne loukkaantumista pois ennen kauden alkuun. Mä muistan vielä sen tehdä. Eli aina runkosarjassa niin loukkaantumista pois ja sitten playoffeihin laitetaan päälle. Ihan farssi jengi. Hei, uskokaa! Hei, nyt mä en tykkää tästä negatiivista. No mä näytän teille, hei. Mä näytän. Tänne luvattiin 50 € donatekin, jos tulee Stanley Cup. Mä en vaan niinku muuten vaan perseelle tätä. Tää homma hoidetaan nyt himaa, hei. Byfield Hyysi. No joo, Aho on kapteeni ehdottomasti. Mä en tiedä tykkääks mä Byfieldistä varakapuna. Kyllä mä niinku Hudsonille antaisin ehdottomasti sen toisen varakapun. Hudson, Hyysi ja Aho. Tällä mennään. Mä tykkään kyllä Byfieldistäkin, mutta... Believe, just näin. Mitä meiltä uudesta sarjasta Suomessa? Me puhuttiin tästä paljon eilisessä livessä. Lähdetään simuloimaan. Mä haluaisin vaan nähdä niinku Suomen pääsarjatason, missä olisi vähemmän joukkueita. Mun nyt on sillä ihan sama, millä nimellä se tulee. Eklundilla voisi olla joku 91 overall, joka vie seuraa vararikkoja ja tekee pisteitäkin ilman, että on miinuksella. Hei! Nyt! Oi, hei! Vitsi Eklund! Näytä niille Eklund! Näytä! Nyt pitää nousta esiin! Big boys need to be big boys. Näetkö kuinka paljon paskaa sä Eklund saat? Ihan oikeesti. Mutta harjoituskaudella me voitat peliikään. Mikä juttu tää nyt on? Kauden alussa joukkojen noudatettava palkkakatto. Joo, siellä oltiin. Taidettiin just olla. Noniin, sit lähtee. Runkosarjan eka peli Columbusta vastaan. Ja 2-0 voitto. Kamo! Ja sitten on Dallas. Ungersörum. Totta hei! Ungersörum RFA. Ei jumaleissa. Me muuten aloitettiin 2 voitolla. Mä unohdin se Ungersörumin kokonaan. Joo, lisää Ruotsi Connectioni. Mitä ihmet? Missä se Ungersörum? Katsotaan, näytä sopimukset.
Ei hemmetti. Tää mies unohtui ihan täysin. Eli organisaatiossa. Joo, se ottaa sopimusta siellä. Onks mulla rahaa Unger? Palkkakatto on 4 milliä. Okei, no on mistä mulla on auennut tota palkkakattoa? Ungershöyrym hyväksyy vuoden diili. No otetaan se tosta noin. Okei, hei! Lisää vahvistusta jengiä! Loistavaa! Sori Ungershöyrym, mä unohdin sut. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Okei, ei mitään. Otetaanko me Holmberg sit viltti? Holmberg oli Poltus oli viime vuokin viltisti. Joo, Ungershöyrym tähän näin. Tähän parantaa vielä enemmän tätä hommaa. Eklund tekee 40 pistettä ja tiimi saa 36 voittoa. No, Ice Coffee, hei. Missä luotto? Okei, Ville Koivunen tai Järventie, kumpi pelaa? Koivunen 0+0 -1. Näin kumpikaan osaa pelaa oikealla. Järventie on tehnyt yhden häkin. Okei, tää meinaa Koivunen sitä, että sä oot meidän varapelaaja. Ja Holmberg tohon noin. Näin. Okei, Ungershöyrym parantaa vielä 3. ketju. Ja hei chatti, me voitettiin 2 ekaa peliä. Ice Coffee, kiitos 2 €. Vaikka sun nämä tekstuspiitsit onkin melkoisia. Tuleeko Penssistä uusi Saipa? Ei muka mitään identiteettiä ja muka viimeisten joukossa. Hei! Mä oon samaa mieltä. Penssissä ei ollut siinä 3., 4., 5. kaudella. Ei ollut identiteettiä. Mutta jengillä on identiteetti nyt. Meillä on paljon eurooppalaisia pelaajia. Meillä on paljon ruotsalaisia, suomalaisia. Hyvä connection, semmonen Eurooppa connection. Meillä on pari johtavaa pohjois-amerikkalaista pelaajaa. Hyysi, Hudson, McAvoy. Siis on hyvä. Jokin siinä ei vaan tunnu oikealta minulle. Mutta et sä ollut jo joukkueessa. Mitä? Just mä laitoin sit kokoonpanoon. Mikä juttu? Jokin ei tullut oikealta. Onko se Ungershöyrym täällä? On se jengi sanoo. Mitä sä nyt kitiset? Joukkueen identiteetti on ilmeisesti Eklundin suojelutyöpaikka. No niin, Eklund tekee yli piste per peli tällä kaudella. On niin Detroit. Ja sieltä 3-0 kauden startti. Hei, lähetäänkö torille jo? Hyvä jätkä! Meneekö Penssi loppuottelu? Penssi menee loppuotteluun! Tulee! Hei, 5-3 ja 1. Hei, nyt hullun 3-0 startin jälkeen tullut häviö. 5-4 ja 1. Okei, mennään 10 peliä vielä eteenpäin. Mä haluan seurata nyt enempää. Jani Nyman haluaa Jani Nyman haluaa seurustella. Okei, Nyman ei halua pelaa oikeat laitaa. Okei, nyt rupeaa hommat menee vähän alamäkeen. Okei, otetaan Nymani pois sieltä oikeasta laidasta sitten. 6, 6 ja 1. Okei, 12 peliä mennään kattoon nyt. Mikä täällä? Siellä on, me ollaan tehtyjen maalien. Hei, me ollaan päästyjen maalien keskiarvossa 7, mutta tehtyjen maalien keskiarvossa 30. Me ei tehdä maaleja. Viktor Eklund on joukkue. Hei, come on! Eklundit kantaa tätä orkesteria tällä hetkellä. Tää on jostain ihan muusta kiinni nyt. Kysymys kuuluu, miksi tää jengi ei voita pelejä. Me ei tehdä maaleja siis. Se on nyt, me ei tehdä maaleja. Mistä me saadaan maaleja? Nyman, Hughes, Eklund. Mulla ei ole yhtään kunnon maalintekijää. Niinkö? Maalintekijäkö puuttuu? Se voi kyllä olla. Aho out. Tarvii se sniper. Se voi olla, että me... Ehkä se Terri kuitenkin, kun se oli viime vuonna siinä kakkosketjussa, niin kun se oli maalitykki, niin se toi vähän ekstraa. Mut Nymankin on maalitykki. Mut okei, Nyman menee nyt 3. ketjuun ja sit McNipain menee tohon 2. Patrick Laine in. Joo. Se on kyllä totta. Ehkä meiltä puuttuu semmonen maalintekijä. Meillä ei oo Byfield, Aho, Hughes, McNipain, Eklund. Niin ei oo. Se on totta. Liikaa play, Patelainen. Mikä tää Patelainen? Patelainen pudotti kyllä joukkoja viime kaudella. Onko Patelle paikka? Onko vaikea peli? Haluatko chat? Sitten ootte kyllä puhunut sitä Patesta joku saakille 5 kautta. No onpa vaikea peli. Mut eikö Pate tienannut aika paljon? Patelainen. 83 overall. 4,7 milliä.
Oh my god. Katsotaan mitä Penssi, mitä ne haluis Patesta. Ne haluis Jani Nymanin siitä. En mä kyllä Nymania laittamassa yhtään mihinkään. Kuuntelen nyt joskus meitä Pate. Pate kakkoseen. Laine jos olisi Plexe ja koko aika loukissa, sekin vielä. 33-vuotias Patrick Laine. Tehnyt 5 pistettä tällä kaudella. Tehnyt yli 30 kaappia monta kautta. Siis Pate teki 13 maalia viime vuonna playoffeissa 25 matsiin. En mä voi lähteä tähän Pateen. Mulla on Pate ollut aina franchiseissa se jossain vaiheessa tyyliin. No ei se kyllä itse asiassa ollut. Se oli vaan siinä Montreal franchisessa. Oliko se edes muualla? Niin no Pate on kyllä semmonen pelaaja, jota me tarvitaan. Voitettu Stanley Cup vielä. Mut se on ihan, Brunekän mä voi antaa, siis nimittäin 25-vuotias top 4 pakkipotentiaali, se ei enää toimittaisi näin. Mut Nymania mä en anna. Eli se olisi enemmän semmonen Ungersörum, eli se tulisi niinku tohon niinku, Ungersörumhan on pelirakentaja. Niin se tulisi pelirakentajan tilalle. Ja Ungersörum, mitä? Okei, mitä tää on tehnyt mun NHL-joukkueessa? Ungersörum viime vuoden dominoi mulla hutis, mutta nyt ei kyllä ihan lähde. Pittsburgh yrittää palkkakaton. Joo, tää on probleema nyt. Me tarvitaan Patesta sit vähän backia, eikö niin Montikka? Me tarvitaan 0,5 milliä Pate cap hittiä backia. Noin. Ungersörum 3. Ungersörum on huonompi pelaaja kuin Nymani, niin ne ei kyllä hyväksy tätä. No kokeillaan itse asiassa. Vaihto hylätty. Okei, mä annan 2. Mä tiedän, että apulais-GM:t vihaa antaa palkkakattoa backiin. Näistä trade... Oi, sori, mä annoin sama. Ne vihaa antaa palkkakattoa backiin näissä tradeissa. Otetaan tohon 5. Vitoskierroksen varaus. Vieläkin hylätty. Tää menisi 100/100 läpi, jos mulla ei olisi pidätettyä palkkaa tuolla Patella. Niin. Koppa näyttää reilulta, mutta Montreal ei halua säilyttää palkkaa. Mä en tiedä, mikä tässä palkassa on. Siis sä pyydät niinku ihan vähänkin pitää palkkaa, niin heti on niinku jengi sillä, että ei missään nimessä. Mä yritän antaa vähän. Mä yritän antaa ihan vähän tähän takaisin. Siis ihan ministi. Mä tarviin joku cap hit äijä, joka ei mielellään ole jengissä. Miten muuta Petri Barkov kehittyy? Petri Barkov, 72 overall, joo, ei oo ihan lähtenyt. Sydström tienas milli, Hantsus milli. No, ketä mä nyt voi antaa tähän? Mulla on paljon näitä RFA-pelaajia, jotka tienaa milli. Top 9 hyökkää. Mä annan vaikka tän top 6 paki, Ketlesi. Niin kun se on AHL, niin se ei edes osu cap hittiin. Mun pitäisi antaa joku NHL-pelaaja tosta noin. Kyllä Montreal teidän on... Kyllä mä nyt pakotan niin, että ne ottaa sen 0,5 milliä. Ne ottaa sen 0,5 milliä backiin. Tai riittääks 400 000? Ei riitä. Joo, ne ottaa sen 0,5 milliä backiin, ja sit mä vaan annan tyyli 2/3 siitä hyvästä. Mulla on kuitenkin aika hyvin näitä 3. Miksi ne ei muuta vihreällä enää? Äskenhän ne halusi näitä varausvuoroja. Nyt ne ei halua mitään. Ei kun täällä ne on. Noniin. Eli mä annan vaikka ensi vuodenkin 3. Siis tää palkan pidättäminen on ihan... Mä en ymmärrä. Siis Pate Laine on vuosia diiliä. Ei niinku ikinä haittais. Niitä ei ikinä haittais toi Lainen diili. Siis ei ikinä. Magnipain pois. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Kyllä toi Ungersörum, muutenkin kun katsottiin miten Ungersörum oli pelannut, ne ei ollut lähtenyt yhtään. Mä voin vielä katsoa Magnipainia, että mikä täällä on meininki. 2 no joo, Magnipainkin miinus 4 pistet miinus 4. Niin, onks Magnipain ja Ungersörum sit käytännössä ihan sama asia? Mut Magnipain osaa pelaa vasenta laitaa. Silloin olisi milli enemmän cap hittiä. Mä saan kyllä Magnipaini. Niin. No joo, mä saan sen kyllä tehtyä. Niin, näin mä saan sen. Okei, eli jos mulla olisi niinku 3 Magnipaini. Mä kokeilen vielä antaa ton 4. Vaihtaa 4 ton 3. Joo, se ei mene läpi, mut 3 tää menee kyllä läpi. Noin. 3 tähän näin. Hylätty. Jes, me tarvitaan kyllä Ungersörmit sit tehoi. Se on ihan totta. Annetaan 5, 3 ja 5 Patee. Ei vieläkään. Onko se 4 sitten? Eikö ollutkaan pelkästä? No niin, no nyt se meni hyvin. Eli 3 ja 4 Brunikke, joka on top 4 potentiaali pakki, mutta jo 25-vuotias, että se ei ole kehittynyt mihinkään. Ja sit toi Magnipain. Me periaatteessa vaihtiin Magnipain Laineeseen ja sit me annettiin 3 ja 4 siihen päälle. Se oli käytännössä toi trade.
Yes! Eli Patelainen jengi. Katsotaan nyt, miltä tää joukkue näyttää Paten kanssa. Me saatiin nyt jonkunlainen maalintekijä, ja itse asiassa Patrick Laine saa +4 ykkösketjuun. Hetkinen. Tämähän on mielenkiintoinen. Saa Byfieldikin kanssa. Kyllä... William Eklund. William Eklund hyys Laine. Olisiko siinä? Mä erottaisin Eklundit. Sitten Aho pelasi Byfieldin ja toisen Eklundin kanssa. Mut nyt ei mene nää ihan oikein nämä. Mitäs Pate 2? Saatko siinä plussaa? Mua ihan nyt kiinnostaa. Jos olisi Eklundit ja Laine. Tää on aika hyvä, hei. Aho hyys Byfield +1 ja Eklund Laine on +2. Joo, mä haen noin. Sitten mä laitan Ungersörmin 3. Toivottavasti se Nymaninkaan nyt saa niinku... Kapanen Ungersörmin Nyman. Se vaikuttaa aika hyvältä. Mä nostan Kapasenkin tähän 3. Se on kuitenkin 5 pistettä tehnyt 4. kentässä. Ja Hantsus 3. vaan 2 pistettä. Laitetaan Hantsus tohon noin. Sitten Koivunen ja Holmberg. Aika kiva. Aika kiva. Järventie on 3 kaappia. Ehdottomasti pidetään se tässä joukkueessa. Näin. Hei, joukkue tarvii maalintekijä. Me vaihdettiin Magnipain Laineeseen maalintekijä. Me saatiin vähän pluskevia kanssa hyökkäykseen. Mä luulen, että tommonen pieni muutos voi vaikuttaa tähän hommaan. No joo, voidaan katsoa muuten YVkin vielä. Katsotaan vaan about. Hudson Laine by. Tää on +5 tää YV. Itse asiassa aika kivan näköinen. Pidetään toi. Mä annan spessutiimeen rullata tälleen. Timmins on kyllä ihan turha tuolla viivassa. Miksi me pistettäis Timmins viivaa? Hei, nyt koutsi vähän haloo. Oliks McAvoy YVllä? Olihan. Se oli tuolla Laukojan paikalla 2. Kyllä Patelainen menee tonne Laukojan paikalle muuten. Näin. Sitten mä sanoisin, että mä laittaisin Ahon tähän keskelle ja mä laittaisin Eklundit yhteen toisen YV:seen. Kyllä noi Eklundit jossain pitää pelaa. Kimpassa. Eli tossa on niinku toi sama 1. Ja ehdottomasti Byfield maali eteen muuten. Me tarvitaan toi iso herra tohon keskelle ja Aho pyörittää peliä tuolla laidassa Hughes-rännissä. Joo. Ja sitten 2. YV:lle, niin sit me laitetaan Ahon tilalle toinen Eklundi. Noin. Ja sitten me laitetaan viivaan. No mut Patrick Laine, hei, kaato meidät viime vuonna ja nyt se on meidän joukkueessa. Ei välttämättä huono. Ei välttämättä huono haku kyllä ollenkaan tohon. Meillä ei ole kyllä yhtään hyvää pakkia tohon laittaa. Oisko Ungersörm? 5 hyökkääjä. Mä laitan Ungersörmin Laukasian paikalle ja McAvoyn pyörittää. Ei se kyllä toimi. Eklund, Nyman. Eklund menee Laukasian paikalle. McAvoy pyörittää viivassa. Sitten, no okei, joku keskusta pelaaja tähän näin. Kuka vois antaa? Kelle voitais antaa YV-aikaa? Olisiko se Kapanen? Sillä oli kuitenkin 5 pistettä. 5 pistettä tossa noin. Ei välttämättä yhtään huono valinta tohon noin. Kokeillaan. -3, mut ei meillä oikein ole mitään parempaa laittaa tähän. Hantsusille voitais kyllä antaa kans YV-aikaa, niin se kehittyisi. Joo, no itse asiassa Hantsusin kaataan -2, mutta nyt lähti toi McAvoy, niin laitetaan McAvoy vielä tähän. Ei meillä mitään puljuutuu jengiä, hei. Yes. No tää on -3 kanssa. No joo, annetaan sen Hantsusille anyway se YV-aika. Se voi vähän kehittyäkin. Nyt kokeilla. Meillä on nimittäin... Laine tuli jengiin, muuten sama. Niin katsotaan, onko tommonen pieni muutos vaan pelaavasta kokoonpanosta Laine tuli Magnipainin tilalle, niin auttaisiko toi maalinteko-ongelma, mikä meillä oli. Meillä oli liigan 3. vähiten tehtyjä maaleja tällä kaudella. Mut puolustus- ja maalivahtipeli oli hyvä. Eli pitää vaan mielessä se, että me tarvitaan joukkueelle maalintekijöitä. Patelle se. Älkää, hei nyt taas chatti jauhaa jotain ihan omaa sontaa siellä. Filli 13 voittoa. Mä en oikein tykkään, miten tää kausi on lähtenyt käyntiin. Mulla tulee sama fiilis nyt tästä startista, mitä meillä oli niinku ekoilkausilla. Tai tossa niinku kaudet 1-5, että me hävitään se, tai voitetaan just se 35-40 peliä, just hävitään playoffeja ulkopuolelle. Mutta hei, 4 ottelun voittoputki, loistava. Toronto voitettiin 7-1. Anaheim, hyvä. Okei, nyt on hyvän näköistä. Voitto, häviö. 15, 2 ja 2. Vähän semmonen tasaisemmin tarvis näitä voittoja. Tää on just tätä. Me tarvittais tasaisesti 2 voittoa, 1 häviö. Ei tämmöstä, että voitetaan 5 peliputkea ja sit hävitään seuraavat 6. Hyvä jengi on tasainen. Detroit 2-0 häviö. Ei tää joukkue, ei täällä riitä tällä hetkellä. 6-1 voitto Washingtonista. Pitäisikö heti tähän ratkaisuun? 18, 17 ja 2 ja me ei ole edes pudotuspeli paikalla. Katsotaan tää Buffalo-matsi vielä. Buffalo-matsi.
voitto sieltä. 19-18-2. Tää on... Ei oo hyvä tällä hetkellä. Kattokaa, okei, äijät. Siis meillä on paras päästettyjen maalien keskiarvo NHL:ssä. Ja me ollaan tehdyissä maaleissa liigan viimeinen. Liigan huonoin tehdyissä maaleissa. Mut hyökkääjät on plussalla. Miksi me ei voiteta nyt matseja? Miksi me ei voiteta matseja? Mikä tässä mättää? Miksi me ei tehdä maaleja? Nyt se Eklund pois. Mulla on molemmat Eklundit on top 4 joukkojen pistepörssissä plussalla. Nehän pelaa parasta kautta, mitä molemmat on pelannut. Itse asiassa Byfield on tällä hetkellä huono. Quinton Byfield, 9 kaappia. Voimahyökkääjä. Sebastian Aho pelaa hyvin, Hyyssi. Vois vähän paremmin pelaa. Ei kyllä nyt siis chatti. Laine ja Eklundit toimii kimpassa. Ne on pelannut hyvin. Nyt mun katseet kääntyy tähän ykkösketjuun. Hughes 32, Aho ja Byfield. Toi ei toimi nyt kimpassa. Katsotaan. Mä katon mitä olisi saatavilla. Niin mä mietin just itekin Byfieldia, leftin maalintekijää. Byfieldin tilalle sniperi, nimenomaan. Tää oli se mun idea. Eikä Eklundi. Mä katon kans Eklundia, jos siitä kauppoja ei löytynyt. Byfield sniperi, jep, just näin. Jos Byfield saa taas sniperi, koska me tarvitaan maalintekijöitä. Selkeästi Byfield-maiselle pelaajille oli viime vuosin tarvet, mutta nyt jotenkin maalintekijää huutaisi. Blake on... Joo, just tiedätkö semmonen Pasternakin tyyppinen pelaaja. Mä luulen, että Pasta saattaa olla vähän vanha vielä, mutta... Byfield on kuitenkin aika hyvä vaihtoarvo. Eklundi. Chatti antaa runtaa. Vaikea paikka olla kyllä GM-tontilla. Tulee nimittäin chatista aina sen verran runtuu, että huh. Puolet sanoo Byfield pois, puolet sanoo Eklund pois. Se olisi niin hienoa, kun Eklundien kanssa nousisi se Stanley Cup. Joo, ei oo ketään saatavilla, mutta... Missä muussa jengissä 91 overall tyyppi painaa 60 pinnan kaudesta toiseen 15 millin pahvilla pysyy jengissä? Tää äijä, luottakaa muhun. Joo, näyttää paperilla huonot, sen paras kausi menosta haasti. Tää on playoffeissa tehnyt aina yli piste per peli. Se oli viime kaudella meidän paras pistemies playoffeissa. Noniin. Byfield. Me etsitään Byfieldille diili nyt. Kuka haluu Byfieldi? Sillä on 6 vuotta sopparin järjellä, 13 milli cap hit. Miksi tää Tammenpää ei nouse? Tää oli franchise-pelaaja, 24-vuotias kauden, siis franchise alussa. Mitä sulla tapahtuu, kun Bia Pro-haamo on siis tässä franchises messissä? No on sen vähän pisteet ruvennut tekee, mut... Vaihtoarvo on pudonnut täydestäkin tohon. Ei jumalauta. Tage Thompson olisi aika hyvä. Ja, siinä olisi maalintekijä, mutta ei kyllä. Tarvittais nimenomaan se vasen laita. Realistinen. Vegasista Dorofeev. Se on aika hyvä haku. Katsotaan ehdottomasti hyökkäjiä. Olisi hyvä, kun me suoraan pystyttäis etsimään vaikka snipereita. Tammenpää heti diili. Veljesten kanssa ei voita Stanley Cupia. Se nähtiin jo Sedinin veljesten kanssa. Älä nyt! Connor Bedard. Tämänkö te haluisitte? Ja mun pitäisi antaa niinku mun sielu tässä samalla. Niinku miten mä ikinä saisin Bedardin täydellä vaihtoarvolta tuolta pois. Joo ei. Teuvo Teräväinen. Oli muuten viime vuonna yli 100 pisteen tahdissa. Ei saunakerholla voiteta. Ei vittu chatti, mua kiehuu teihin tällä hetkellä. Nyt sniperi oikeasti tähän näin. Mitäs Fantilli? Niin sekin on Pystyykö mä oikein suoraan? Joo, vasemmat laitahyökkäjät. Just näin. Jos mä haen suoraan vasempia laitahyökkäjiä. Robertson oli aika kiva. Samalla cap hitillä. Mut mitä on tehnyt vaan 15 kaappia? Robertsonhan on sniperi, eikä? Maalitykki. Joo, mutta se ei tee maaleja kuitenkaan. Ei pidä katsoa suoraan mikä pelaajatyyppi on pelaaja, koska jotkut pelaajat vaan simuloinneissa tekee paljon enemmän maaleja kuin toiset. Zach Hyman, aivan liian vanha. Katsukki, ei riitä vaihtoarvo. Fiala, ei metitä Kaprizov, ei Boldi. No move clause Boldilla. Slavkovski, ei. Ilman Barbashev, ei. Brätti, ei silläkin on no move clause. Masellekin tuolla. Nummeliin, kuka? Teppo.
Connor. Ei. Tatsuk. Pasgale. Ei mä, siis nyt, hei. Mä sanon viimeisen kerran. Eklund ei ole lähes. Ei ainakaan tällä hetkellä. Tää Byfield on nyt eka move. Jake Gensel olisi ihan täydellinen, mutta silloin no move clause. Mites Hageli? Joo, se on pelirakentaja, kyllä. Eeli Tolvanen. Siinä olisi meillä sniperi, mutta 84 overall ja tienaa 8 milliä. Siis ei lähe. Ei lähe yhtään. Joo, eikä se nyt niin paljon maaleekaan tee. Täällä ei oikein oo. Ei oo snipereita. Ei oo snipereita. Ei näy. Ei oo tradeja. Langerbrunner, terve. Kuka tää Williams on? Pelirakentaja. Carson Williams. Taitaa olla joku generoitu prospekti. Ei kuule ollu, hei. Ei ollut siis laituria saatavilla. Ei ollut laituria saatavilla. Kato suoraan maalipörssistä. No joo, sekin olisi. Tää olisi Pasternakki. Agens. Katsotaan maalipörssiä, mennään sit kattoo mikä meininki. Maalipörssi oli kyllä hyvä haku tuolta. Nyt tuli niinku eka hyödyllinen vinkki chatilta. Ottakaa siitä. Koko liiga. Mishkovi 29 kaappia. Draisaitl 25. Deprinkat. Ei välttämättä oo iso vaihtoarvo. Osaa pelaa molempia laitoja. Millainen on Deprinkatin soppari? Deprinkat tekee ihan käsittämätön tehoa muuta. 34-vuotias. Sillä on modified no move clause. Haluisko se tulla tänne? Toi ei välttämättä. Pastalla oli no move clause, sitä ei saatu. Mitäs Kutserovi? Se rupeaa olla aika vanha jo, mutta sekin kyllä tekee kaappeja, mutta silläkin oli no move clause. Deprinkat on hyvä. Deprinkat Detroit, pidetään mielessä. Sitten on Federov, totta kai tää herra, mutta me ei ikinä saada sitä. Joo, sillä on no move clause. Reinhardti. Guntheri. Missä oli Guntheri? Svesnikovi. Millainen diili Svesnikovilla on? Toi oli aika kivan näköinen toi Deprinkat. Tälläkin on modified no move clause. Okei, mä menen kattoo siis... Onko Pasternakki, sillä oli no move clause. Tässä on Neitchasi. Mut Neitchas ei osaa pelaa vasenta laitaa. Sitten me tarvittais vasen laita. Se on pelirakentaja. Se on kyllä tehnyt kaappeja. 1 vuoden diili. Joo, mä menen kattoo Deprinkattia. Deprinkat vaikutti aika kivalta kaverilta nimittäin. Kunhan se olisi valmis tai tulee penssiin, niin sitten me lähdetään kyllä kattoo sitä Deprinkattia. Deprinkat on EM-kisoissa NRS tehnyt mulle yhden voittomaalinkin. EM-finaali ratkaisevan pelin jatkoajalla, niin lähellä sydäntä. Deprinkat tosta noin. Joo, ei halua tulla penssiin. Ikävä on tilanne. Se Neitchas, mutta mä en tiedä, onko Neitchas sit yhtään parempi oikeasti kuin toi. Onko Neitchas yhtään parempi kuin on toi Byfieldi? Ja viime kaudella 15 kaappia ja 16 kaappia. Ei oo maalintekijä. Siis voi perkelee. Miten me saadaan maalintekijöitä tänne? Puhujen mukaan Jesse Puljärvi on halukas liittymään Penssin mestaruusjunaan. Sanokaa chatti nopeasti, missä jengissä Gunther oli? Se on 1-2 maalintekijää, niin tää homma finaalissa me voitais Stanley Cup. Se oli Utahissa. Okei, mennään kattoo Uta, joo. Jes. Jos tää nyt ei toimi, niin mä luulen, että mä vaihan vaan siis pelipaikkoja. Ollaan kuitenkin aika läheltä playoff-paikkaa. Eli Gunther, tässäkö se on? Joo, VL. 7 milliä cap hitti, ei muuten huono. Paljon tehnyt kaappeja. 30 kaappia pari kautta sit. Okei, 3 peräkkäistä 30 kaapin peliä. Tai maalia peliä. Se on maalitykki vielä. Nopealla vedolla on X-Factor. Suora laukoja. Joo, Gunther on kyllä ehdottomasti parempi maalintekijä kuin Byfield. Okei, no toi olisi itse asiassa aika hyvä. Katsotaan miten pönttöi toi Byfield. Mä oon kyllä tykännyt Byfieldista tässä jengissä yleisesti, täytyy sen verran sanoa. Mutta onks Byfieldkin enemmän kuitenkin kato? Siis joo, vajaa 30 kaappia, mutta Gunther olisi enemmän semmonen suora maalintekijä. Otetaan tosta Byfield Guntheri 1-1. Uta ylittäisi palkkakaton enimmäissumman ensi vuodelle. No mitä väliä sillä on? Mitä?
Ikinä nähnyt tommosta. Byfield Gunther. Ja sit mulla aukeis palkkakattoa, hei chatti. Mulla aukeis palkkakattoa. Oisko täällä jotain, oisko Utahis vielä jotain niinku, vai 3 sentteri me tarvitaan muuten. 3 ketju sentteri. Täällä olisi Des Norjers, se on, nyt meni muuten nimi hienosti, se on eliittipelaaja Liivo. Taj Iginla. Täällä ei kyllä oo hyvää tommoista 3 sentteriä niinku halvalla. Liivo. Jes, sitten on. Siis, Taj Iginla. Iginlan skidi, niin toi olisi aika nätti kanssa. Prestoni. Löytäisikö me joku muu sitten tonne 3. pariin? No ehkä me keskitytään nyt tähän Guntheriin. Byfield Gunther. Mut mä en nyt ihan ymmärrä, missä mulla tää palkkakatto tulee. Mun pitää kyllä Utahissa saada enemmän palkkaa takas, et se on nyt ihan fakta. Kaustaadon pakki. Mut meidän puolustus oli täydellinen. Näkeekö muut, mitä mä näen tällä hetkellä? Tienaako Clayton Keller 21 miljoonaa per vuosi ja sillä on 4 vuotta diiliä jäljellä no move clauseilla, 89 overallina. Hei, jotkut muut on vähän huonompia GM:iä vielä kuin täällä Pittsburghissa, että... Jos niinku siitä lähdetään. Kelleri on tienannut ihan hyvät neuvottelukyvyt kyllä Kellerillä, että ei niinku sen puoleen. Hyökkäät, me tarvitaan joku, jolla on vähän cap-hittiä. Olisiko se jompikumpi näistä sitten? Des Norjers, Caleb. Tai Matthias Preston. Sekin olisi maalitykki. Ylimmät 6 hyökkäysketjua, kaikki alivoimaketjut. Matthias Preston. Ei välttis huono kyllä yhtään. Kokeillaan. Mut mulla on kyllä nyt mun pitää antaa sitä aika paljon. Eli... Okei, Gunther, Preston, Byfield. Katsotaan kuinka kauan me ollaan vaihtoarvossa. Me ollaan kaukana. Gunther ja Preston on kuitenkin 2 aika kivaa kaveria. Mut hei, Utahin GM on tehnyt semmosia moveja, että me voitais saada tää läpi. Ne haluis Unger Södermin, jolla olisi aika pieni cap-hitti vielä, että se ei siinäkään painas vastaan. Ne haluis Hantsusin. Miten Hantsusilla on eliittipelaajan näin pieni vaihtoarvo? Olisiko mä valmis vaihtaa Hantsusin? Ja se ei oo kuitenkaan nyt noussut tuot 7-9, ja mä tuntuu, että... Joo, tuo vaihtoarvo on erittäin pieni. Mut Unger Södermin edelleen on lähtenyt tässä jengissä. Mut nyt sillä on 15 pistettä plus 5, okei. Eikö se on vähän parempi nyt ollut? Ja nyt se sais Prestonin siihen viereen kanssa. Laita Hantsusin toho. Yes. Sitten mä katon nyt prospekteja. Mulla on vielä niitä 2. ja 3. kierroksen varauksia. Nythän mä käytän niitä. Ne haluu ton Bowmisteri. Joo, eliittiveskari. Joo, Augustin on meidän ykkönen. Me ei tarvi sitä miettiä. Eli Hantsus, Byfield, Bowmister. Kaksi prospektia ja Byfieldi, Gunther ja Prestonin. Katsotaan, missä mennään Utahin kanssa. Joo, ne ei hyväksy. Ne ei hyväksy vielä tota. Mä annan tohon päälle vielä Seattlen 2. Niin mä luulen, että nyt ruvetaan olemaan aika lähellä. Hantsus teki viime vuonna playoffeissa kaappeja. Niin, teki 2 maalia. Se teki siihen yhteen peliin 2 maalia, mä kyllä muistan sen. Ehkä nyt kysymys on se, että tämän kauden jäljellä franchise on 4 kautta jäljellä. Kuuluuks Radoslav Hantsus nyt tällä hetkellä, jos me nyt halutaan voittaa se Stanley Cup? -40 pistet. Ei riitä. Ei riitä. Meillä on Järvistä kumppaneet siellä, mikä sen nimi on? Koivusta, jotka tekee ihan saman tällä hetkellä meidän joukkoille. Bowmister 2. Paljon me annetaan, mutta Gunther ja Preston olisi tosi hyviä. Ei mene läpi. Mutta tässä on se probleema, kun ne ei halua luopua Guntherista ja Prestonista ja ei halua Byfieldia, niin meillä on iso probleema tässä. Mä annan vielä ensi vuoden 2. Eli mä antaisin 2 kakkosta Guntherin Prestoniin. Mä annan kyllä semi paljon tässä, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Se on hylätty. Toi on surullista. Toi on surullista. Mä kokeilen Prestonia pois. Mä luulen, että toi Preston saattaa vaikuttaa tätä hommaa. Eli niin me tarvitaan sitä palkkaa takas, mä unohdin jo se. Mitä me saadaan tää Utah toimiva? Toi oli ihan täydellinen toi Guntheri. Meillä ei oo oikein muuta chanssiä nyt kuin ottaa toi Guntheri vaan. Pikkiä vaan lisää. Mä annoin 3 kakkosta. Jos se ei riitä, niin sit on ikävä tunnelma. Mitäs se Eklund Byfieldin tilalle? Eklund Byfieldin tilalle. Järkkykauppa. Joo, kyllä mäkin samaa mieltä, että nyt ruvettiin kyllä antaa aika paljon. Desoniers.
Sunkvisti. Vitsi kun on ikävä tilanne jotenkin. Mistä mä saisin cap-hittiä nyt takas tuolta Utahista? En mitenkään. Perkelee. Jos te antaisitte... Mä oon nyt jotenkin ihan sormisuus tässä. Utahin GM ei ollut niin tyhmä kuin mä ajattelin. Täällä olisi Dirtsy. Kaustadi. Joo, ei niillä oo palkkoja, mitä mä... Sunkvisti. Edelleen Uta ylittää enimmäissumma ensi kaudelle. Mitä jos mä pidätän Byfieldin palkkaa? Kuinka paljon mun pitää pidättää tätä? Ne voi tykkää siitä, että mä pidätän Byfieldin palkkaa. Tossa on muuten visio. Joo, kato! 2 milliä mä pidätän Byfieldin palkkaa, mutta silloin 6 vuoden diili. Se on vähän on deadcappia jatkossa, mutta ei. Mutta mä luulen, että Utah saattais arvostaa tota. Byfield, Guntheri, sit mä annan ton Bowmeisterin, eliittiprospektiveskarin päälle. Ja otan Byfieldista 2 milliä. Gunther on silti parempi diili. Ei mene läpi. Tää oli itse asiassa aika hyvä, mä tykkään tästä. Nyt mä heitän tähän näin. Mä heitän 3. 3 tohon päälle. Nyt ollaan lähellä. Noin. Ja se on siinä. Saatiin Gunther jengiä. Pidätettiin Byfieldistä 2 milliä, mutta me saatiin silti paljon halvemmalla sisään Guntheri. Aika hyvä. Ja sitten mä annoin eliittiprospekti siihen päälle. Saatiin nuorempi maalintekijä nyt. Tää oli hyvä. Mä tykkäsin tästä näin. Eli jos katsotaan tällä hetkellä joukkuetta, Gunther Hughes line olisi +5. Siis herra jestas. Okei, katsotaan nyt. Kokataan kärkikentät kuntoon. Nyt tulee maale, jep. Nyt meillä on 2 sniperia, Laine ja Gunther. Eli tää pitäisi parantaa meidän maalin tekemistä. Aho Hughes, Gunther on +5. Eklund, Laine on +2. Yes. Come on, chatti. Nyt rupee haisee kivalta. Sitten Nyman, Kapanen, Ungers. Mä tarvisin vielä sen 3. sentteri. 3. sentteri, kun saadaan tähän hommaa, niin se on siinä. Se on oikeasti siinä. 3. sentteri, kun saadaan. Ja siis pakkistoki on ihan sairas. Nyt on hyvä meininki. Ei missään nimessä Ahoa pois, kun saa +5 tällä hetkellä ykköskenttää. Me ollaan päästettyjen maalien keskiarvossa, siis liigan viimeinen, tehtyjen maalien keskiarvossa paras. Ja nyt... Tää on loistava. Me ollaan playoff-paikassa tällä hetkellä itse asiassa 6 pisteen päässä. Se on vähän karannut toi Devils tossa noin. Jos me katsotaan koko itää tällä hetkellä, niin... Joo, me ollaan kaukana. Missä me oltiin? Halo? Miksi mä en näe Pittsburgh Penguins? Me ollaan 13. Joo, 6 pistettä playoff-paikat. Nyt pitää ruveta voittaa pelejä. Nyt pitää ruveta voittaa matseja. Mä vielä tsiigaan ennen kuin mennään simuloimaan. Veskakin 930 ihan sairas. Jep, siis ei meidän Augustin on ollut ihan käsittämättömän hyvä. Mitä mun piti katsoa? Mun piti katsoa vielä joku. Niin paljon mulla on palkkakattoa. Mulla on 2 milliä palkkakattoa. Okei, ei mulla jäänytkään sitä yli se enempää. Mut katsotaan. Laitetaan tohon noin. Mennään trade deadlinelle. Katsotaan missä mennään. Nyt mä ootan, että rupeaa tapahtua. Come on nyt. Come on. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Tarvitaan voittoputki nyt. Tarvitaan voittoputki. Me ollaan kuitenkin 6 pisteellä play. Ei mitä helvettiä nyt. Miksi me ei voiteta näitä matseja? Väärinpäin Eklundit, oliko? Miksi me ei voiteta näitä matseja siis? Ei oo parantunut treidin jälkeen. Niin olikin, totta. Joo, totta. Okei, toivottavasti se nyt tosta johtunut sitten. Oot ihan oikeassa. Ja mä unohdin laittaa tää YVnkin. Joo, Gunther tonne. Sitten Aho, ja mä laitan tähän ton. Niin, Guntherhan oli tossa jo. Hetkinen. No onko se Eklund sitten ykkösyyveet? Mä tykkään kyllä, että ne Eklund pyörittää sitä kakkosyyveet. Toisaalta coachi haluu laittaa tää. Ja Pate on sit laukoja. Jo, Pate on sentteri kakkosyyveessä. No ei ihme, ettei musta häkissä. Pitää kyllä aina muistaa tehdä tää YV. Ja sitten mä laitan tänne laitaan ton. Mä laitan Eklundit Paten kanssa. Näin. Joo, se saa +1. Toi on itse asiassa aika hyvä toi kakkosyyvä. Sitten mä laitan tänne Eklundin tilalle jonkun toisen. Eli oisko se sitten... Hutsonhan tossa oli jo. Kuka ottais sen tonti? Ei meillä oikein oo ketään. Meillä ei oikein oo ketään. Hyyssi. Pelaisko Hyys molempia YV:tä? Pitkää YV:tä. Oisko siinä mitään? Nyman, Eklund. Mä voisin kyllä laittaa vaan maali eteen, tiiäksä, joku rähinääjä.
Jos mä laitan tyyliin joku kapasen tähän näin. Tai Ungersörmi. Ungersörmi tekee tehoja. Sekin on +5. Mä laitan Ungersörmi tohon keskelle. Raitin lapa kuitenkin. Ehkä toi on ihan jees. Noniin, toivotaan, että noi pienet muutokset nyt jeesii tätä hommaa. Eli edelleen maaleja tarvitaan. Tää on maaleista kiinni. Tää on maaleista kiinni. Mä vieläkin uskon tähän joukkueeseen. Se 3 sentteri on ehkä semmonen juttu, mitä tässä puuttuu. Mutta mun mielestä meillä on muuten kyllä todella hyvä joukkue. Kälkäri, häviö. No meillä tulee näitä häviöitä kyllä liikaa. Kohta pitää se nyt tulee ihan liikaa häviöä. Voitto. Nyt voittoputki. Vegas siitä. Hyvä. 2 ottelun voittoputki. Noniin. Come on. Trade deadline tulossa. Tulee isoi muutoksia, jos nyt tää voittoputki ei pysy. Katsotaan tuolta muuten, jos tulee Penguins. Me ollaan edelleen 6 pistet pudotuspelipaikasta. Me ollaan pysytty ihan samassa tällä hetkellä. Häviö. Ankat. Häviö. Ei. Jos Bostonilla häviö, niin sit tapahtuu. Sit räjähtää. Noin. Nyt räjähtää. Joo, 4 ottelun häviöputki. Siis... Kun mä en ymmärrä, miksi tää joukkue ei voita. Aho, no joo. Missä oli meidän tehtyjen maalin keskiarvo edelleen? Se on tyyli vaan huonontunut. Maalivahtis on pelannut kaikki pelit. Oliko? Aha, sekin vielä. Sulla ei automaatti veskavaihto, toi, no joo, ihan farssi sekin. En mä tätä treidiä hyväksy. Joo, kyllä Eklund ei aikaan tullut. Joo, mä jaksa. +5 ykkösketju. 3 sentteri. Joukkue eteen maaleja. Hullu pakista, niin mulla oli nääkin nyt väärinpäin. Augustin pelannut kaikki pelit, mutta se on kyllä pelannut hyvin, et ei oo siitä kiinni. Joo. Okei. Asia kerrallaan. Nyt eka laitetaan toi automaattinen maalivahin. Kattokaa kuinka hyvin Augustin on pelannut. 924%. Ei oo paljon painoja pelannut joka peli. Hyvä, ettei voita vitsi Vesnaa, kun pelannut silti joka peli. Eli tosta noin. Automaattinen maalivaihto päälle. Saa kakkoseskakin jotain. Mistä me löydetään kauppanolle Eklundeille? William Eklund ja Victor Eklund. Aika on tullut. Kakkosketju uusiksi. Me saadaan siihen. Mä haluan näistä äijistä 2 kakkosen äijää ja 3 sentteri. Se on nyt se juttu. Mistä me löydetään ne? Me etsitään joukkoja, joka haluaa nämä molemmat, koska me saadaan niin paljon enemmän siinä mielessä takaisin. Hyökkääjät, ei. Tuolla on ihan jätteitä. Chicago. No täällä olisi toi Pedardi. Mutta ei me saada sitä. Federovi. Kuinka kauan me ollaan vaihtoarvossa? Ihan helvetisti. Toi ei tule ikinä tapahtuu. Sitten Neitchasi on täällä, eikö niin? No Neitchas 2 itse asiassa. Se ei halua tulla tänne, mä en pysty lisää sitä. Joo, eli toikaan ei onnistu. Dallasilkin oli paljon modified no move clauseja. Jep, siellä olisi toi Robertsoni, mutta se ei ole kyllä semmonen pelaaja, joka mua oikein sytyttää nyt tohon rooliin. Detroitis olisi se Deprinkat. Mut me ei saada sitä. Hei! Lucas Raymond, ruotsalaisen. Ykkösketjun rooli. Tehnyt 100 pistet viime kaudella. Pelin rakentaja. Okei. Ei huono. Lucas Raymondi. Okei, mä tykkään tosta. Eklundit Raymondia. Ja sit me tarvittais toinen kakkoskentän äijä tohon tilalle. Eklundin vaihtoarvohan on suht sama kuin Raymondilla. Se vaan tienaa niin paljon paremmin. Siis kattokaa nyt 15 milliä kaudessa ja 32 milliä. Siis mitä vittua täällä tapahtuu nyt? Jos sä saat potkut. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Joo.
Ei oo Eklundit. Nyt lähtee pakettidiilinä. Mä haluan nähdä yhtäkään Eklundia enää tässä joukkueessa. Täällä olisi Farabi. Mä en saa oikein Raymondin tilalle sit ketään. Tai toi Eklund pois. Eklund. Siis Eklund Raymondi. Me ollaan kyllä kaukaa vielä vaihtoarvossa. En mä tiedä. Eki ei kuuntele sydäntä. Mun sydän vie mut vaan tällä hetkellä hautaa. Kyllä Eklundit lähtee nyt. Eli 5-4 Eklund. Ei riitä. No kokeillaan. Raymondi. Menisikö läpi? Hylätty. Ei todellakaan halua luopua. Kuka haluisi ton Eklund? Mä luulen, että Eklundilla on paljon vähemmän vaihtoarvoa, mitä toi näyttää toi peli mulle. Siis ihan oikeesti. Ungersörm. Mä katon vielä jotain muuta kuin toi Raymond. Sitten on Laferriere. Joo, ei oo kyllä ehkä ihan semmonen pelaaja. Toi vähän pienempi vaihtoarvo kuin Raymondi. Ja sit Demidovi. Siis Demidovi vois olla. Silläkin on jäätävä pahvi, mutta se on silti tienaa 5 milliä vähemmän kuin toi Eklundi. Tehnyt 3 kautta putkea yli 70 pistettä. Nytkin piste per peli tahdissa. Ei oo kyllä tääkään maalintekijä. Voitti Stanley Cupin viime vuonna. Pelasko jopa Patrick Laineen kanssa? Siinä vois olla. Demidov ja Laine. 2. Ei välttis huono. Liiga hyväksymä kauppa. Hyväksyisikö suoraan muuten? Siis mitä? Eklundilla on enemmän vaihtoarvoa kuin Demidovilla. Ihan uskomatonta. Katsotaan siellä. Siellä on Scheifferi. Muita hyökkääjiä. Tosta noin. Huselius. Meillä on Hyde. Täällä on Magnipane. Me voitais... Mitäkään Magnipane takas tohon noin. Magnipane ja Demidov Eklundi. Mitä tapahtuu? Hylätty. Ei halua luopua. Mä oon kyllä valmis laittaa Demidovin suoraan tohon. Eklundiin. Mut mä annan 5 tohon, mä testaan. Jes. Ei mene läpi. Mä luulen, että toi edelleen, niin kuin mä sanoin, toi Eklundin vaihtoarvo ei ole niin hyvä, miltä toi vaikuttaa. Ja. Mä kokeilen Eklundin Demidovia suoraan. Noniin, se menee suoraan läpi. Mielenkiintoista. Ja Montreal on silleen, että mitä tekee GM Tammenpää, mutta te saitte kyllä aivan superjätteen sinne ja mä sain Demidovin. Alright. Toi on hyvä diili nyt. Noniin, sit on toisen Eklundin vuoro. Edelleen mä haluan nähdä yhtään Eklundin nimistä pelaajaa enää mun joukkueessa. Eli Eklund tohon noin. Sitten me tarvitaan tähän tilalle nyt vasen laitahyökkääjä. Me ollaan taas siinä tilanteessa, että me tarvitaan vasen laitahyökkääjä. Ja mieluiten vasen laitahyökkääjä ja sentteri. Niinku oikeesti. Me voitais jopa kattoo nyt. Noustaanko me playoffeihin chatti vielä? Noustaanko? Me ollaan otettu Montrealista aika paljon. Meillä on Davidov, Hudson. On kyllä mielenkiintoinen tää meidän kaari täällä. Roslovik, Garland. Mikäs diili tää on, mitä Vancouver tarjoaa? Garland ja Roslovik Eklundi. Siinä olisi muuten 3 sentterikin toi Roslovikki. Se tienaa kyllä 7 milliä per kausi, mutta onko se... Niin se Niin no ei. Roslovik ja Garland tienaa kyllä ihan sikan, mutta niiden sopparit loppuu tähän kauteen. Roslovik olisi 3 äijä, saanut 30 pistettä. Sitten Garlandi. Niin, se olisi kyllä huono. Se olisi huonompi kuin toi Eklundi, mutta toisaalta... Onko tää Samulaa? Meidän pakit on kyllä hyviä, me ei tarvi sitä. Joo, ei ollut kyllä ihan sen näköinen diili kuin halusi. Mä edelleen tarvii Eklundi, vähän huonompaa laituria ja sit 3 sentteri. Onko Ryan Donata 3 sentteri? Ekin ääni voi hyvin. Pavel Sakha. Giiki. Täällä olisi pari 3. Itse asiassa siis Bostonilla on ihan sikana äijää täällä. Ne haluu luopua James Hagensista. Mitäs täällä Bostonissa tapahtuu? Mennään katsoa. Täällä on puoli jengiä nimittäin kaupan. Aika kivan näköinen jopa. Iced out. Hagens. Toi Hagens on mielenkiintoinen. Mä en tiedä, onko se ihan semmonen pelaaja, jota me tarvitaan. Mikä se rooli? Niin se on 2 työmyyrä. Se ottais kyllä ihan... Se sopii mun 2 hyökkäysketjuun. Se ottais ihan suoraan tontin siitä 2. Se olisi niinku Demidov, Hagens ja Laine.
Itse asiassa aika sytyttävä ketju jopa. Ja tähän Eklundin. Haluuks ne Eklundin? Ne ei halua Eklundia. Okei, mutta mä luulen, että me ollaan Hagens, Demidov aika lähellä. Ne haluaa kuitenkin luopua tosta Hagensista. Mitäs mä painan vaan menemään? Ylätty. Okei. Sitten mä laitan tälle. Mä annan vielä Mä en nyt saa sitä kolmosen sentteriä, mutta mä luulen, että muuten kyllä joukkueen nyt kehittyy. Eli 4 tohon noin. Ylättyy, okei. Mä oon valmis antaa kyllä 2, jos mä saan Hagensi. Se on kyllä sen arvosta. Ehdottomasti. Joo, noni, yes. Eklundi ja Hagens. Okei, mietitään nyt treidejä. Me vaihdettiin Eklundit ja 2. Eklundit ja 2, Demidovi ja Hagensi. Siis mun mielestä ihan sairasta settiä. Meillä on niinku tämmönen jenkki kollegetyyppinen Hughes, Hudson, Hagens. Meillä on hyviä jenkkejä, McAvoy. Sitten meillä tuli Montrealista Demidov, Laine. Toi Hudson kanssa. Meillä on hyvä Montreal-kaari. Sitten meillä on pari suomalaista, Aho, Nyman, Laine, Kapanen. Meillä Lindell, joo. Chatti, W vai L nyt muuveille? Jotain piti tehdä. Vielä se 3 sentteri tarvittais. Oisko Bostonis jopa lisää? Haluisko Bostoni vähän lisää kaupata vielä? Eli siellä olisi Sakha saatavilla tai Geeki. Molemmilla on vuosi jäljellä, niin ne ei niinku... Eikö ollutkin? Eikö itse asiassa... No Sakhalla on 2 vuotta. Olisiko täällä kellään 1 vuosi jäljellä? Massiivinen veillä. Chatti halusi Eklundin terroa. GM heräsi alkoi kokkaamaan. Kuppijuhlista nähdään. Come on! Come on! Uskotteko kotona? Haluun lopu Sakhasta. Nyt oli kyllä 2 sekuntia aikaa ja me mennään sinne playoffeihin vielä. Kaikki on kakkoskentän rooleja. Tarvitaan kyllä... Me ei tarvita kyllä välttämättä edes noin hyvää 3 sentteriä. Mut hyviä moveja. Kysymys kuuluu, mitä Montreal mun mielestä teki. Ja oikeesti mitä Bostonkin teki. Aika helposti nimittäin lähti Elitti Hagens sieltä. Eli nyt... Meillä on semmonen 4 milliä cap-hittiä. Me tarvitaan 3 sentteri. Huttia tulee taas. En tiedä tuleeko ensi viikolla vai sitä seuraavalla. Ei tuu tällä viikolla kuitenkaan. Paitsi jäsenille varmaan sunnuntaina. Katsotaan. Niin, tää on Bolduc. Montreali. Oisko se? Lisää Montrealista äijä. Zachary Bolduc. Montrealissa pelannut koko franchisein ja voitti sen Stanley Cupin viime. Me otetaan viime vuoden voittavasta Stanley Cup-joukkueesta nyt palasia tähän joukkueeseen. Se on just ton 4 millin cap-hitille. Mä luulen, että mä saisin ton suht helposti. Näin. Ja sit me annetaan tohon noin tää Hantsusi. Joo, Hantsusi tähän näin. Menisikö jopa suoraan läpi? Elittipotentiaali, pieni äijä. Ei oo. Okei, ei kyllä paljon tarvii, että tää menee läpi. Tohon 5, antaa 6 päälle. Ja hyväksytty. Noni, okei. Nyt on tullut se ilmeen muutos. Ja jos nyt ei jengi voita, niin mä en tiedä mitä. Sit mä oon sanaton. Nyt on niin kun... Nyt laitettiin jengi uusiksi aika pitkälti. Meillä on ihan eri... Siis ehkä mua nyt harmittaa se, että me oltiin viime vuonna niin lähellä sillä tietyllä rungolla voittaa Stanley Cupia, ja nythän meidän runko näyttää todella erilaiselta. Siis siitä viime vuoden rungosta on vaan Hughes, Aho, Ungersöörym, Kapanen. No puolustus nyt on suht sama. Mut niinku muu... Tai no itse asiassa identtinen. Sundström vaan tullut tilalle, Sandin Pellikan tilalle. Yysaho Gunther edelleen +5, mutta se ei oo toiminut. Demidov Hagens Laine. Mä kyllä sytyn tolle 2 siis ihan sikana. Mä voisin kyllä... Mitäs mä laitan? Mä voisin laittaa Demidovi 1:eenkin. No joo, kokeillaan tätä. Katsotaan miten lähtee. Bolduc, Haiman, Ungersöörym, yes. Järventie, Holmberg, Kapanen. Ja +5. +5, +3 on kaiken näköistä. Ei täällä ehkä voittaa 50 € betsiä tällä tradeilla. Come on nyt, hei. Uskotteko? Uskotteko kotona? Me ei juttele pelaajille vielä. Mitkä kentät tarvii? 3. pakkipari. Joo, mä juttelen mun 3. pakkiparille ja 3. ja 4. kentälle noista kemioista. Nyt pitää sitoutua tähän hommaan, vai mitä, Bolduc? Siis joukkue näyttää hyvältä paperille. Meillä on ollut varmaan kauden paras veskari tuolla maalissa. Me tarvitaan vaan niitä maaleja, niin sitten me voitetaan niitä pelejä. Eli sopivuusjärjestelmän Bolduc. Hyvä. Ja 3. ketju, just näin. Me saadaan... Just näin. Hyvä tästä tulee. Sitten.
Onko se tabasco-shotti, jos ei mene playoffeihin? Siis ei nyt ole mitään sovittu. Otetaan ei voi joka livessä olla rangaistusta. Oi. Sopivuusjärjestelmä on Jani. 3. ketju. Ei, Jani ei hyväksy. Elle. Stanley Cup-juhlissa nähdään. Noni! On muuten ollut aika positiivinen chatti tradein jälkeen. En oo kuullut yhtään vittuilua. Tää on ihan uutta nyt. Kaikki on uskojia. Kaikista muuttuu uskojia yhtäkkiä. Noin. Ja Ungerseurma hyväksyy kolmoskentän roolit. Sitten. Patrick Laine. No itse asiassa, Lainehan sai hyvää. Ei mitään. Lopeta keskustelu. Laineelle tarvii jutella. Onko YV kunnossa? Katsotaan se kohta. Toisaalta hei, mun tekemillä YVllä meillä on 11% YV-prosentti, niin mä voisin kyllä antaa vaan katsoa, mitä noi tietokoneet tekee. Sitten Kapanen vielä. Fire Demon. Sopivuusjärjestelmän Kapanen. Hyvä. Kato. Jengi haluu voittaa. Mutta mä sytyn tälle, että joukkue niin kun oikeasti nyt sitoutuu tähän pelitapaan. First round exit taas. Kyllä nyt puhutaan chatti siitä jo, että päästäänkö me pudotuspeleihin. Siinä nyt on homman nimi jo. Eihän tää sen verran huonosti mennyt, että pelaaminen kaukalossa, sopivuusjärjestelmä. Noin mulla ei varmaan ikin ollut tämmöstä, että näin moni pelaaja haluaa sitoutua tähän hommaan. Mitä jos jos tää on koko ajan ollut Eklundista kiinni tässä 4-5 vuoden franchisein aikana, niin sit mua vähän harmittaa. Mut mä oon kyllä, täytyy sanoa, että ette voi nyt mun lojaalisuutta ainakaan haukkuu. Joo, mä sanoin, että mä pidän ne Eklundit. Mä sanoin, että mä annan niille tietty rooli aikaa ja ei suorittanut, mutta jos mun lojaalisuuden takia Eklundelle, niin tää homma on ollut, ei oo toiminut, niin sit mua kyllä vähän harmittaa. Ei suosta. Okei, oliks siinä kaikki? Kuka pelaaja nyt puuttuu vielä? Täällä on... Joo, Järventie oli joukkueessa. Nyt sitä peliä. Nyt mä keskustelen pelaajille, saadaan noin kemiat kuntoon vielä. Tosta 4. Noin, ja Järventiekin haluu sitoutua. Näin. Sitten mennään trade deadlineille. Mitään moveihan tässä nyt ei enää oikein. Me ollaan tehty ne movit. Nyt. Itse asiassa, siis kentät ei saanut yhtään plussaa, vaikka mä keskustelin pelaajille. 3. pari sai +1. Ensimmäistä kertaa GM-uralla. Mikä tää kommentti, että ensimmäistä kertaa GM Tammenpää on niinku onnistunut jossain? Kuka täällä oikein pelleilee? Ei, mut siis oikeesti. Stanley Cup Toronton kanssa. Kuinka moni pystyy siihen? Hei. Mietitään nyt. Viime vuonna Chicagon kanssa Stanley Cup -finaali. No hei, mut nyt ihan sama. Nyt tää jengi pitää ruveta voittaa. Vähän hypemusaa tästä näin. Ja 2 voittoa saman tien uudelle joukkueelle. Me ollaan 7. metrossa tällä hetkellä. 3 ottelun voittoputki uudelle jengillä. Mut me ollaan noin 10 pistettä pudotuspeleistä. Meidän pitää ruveta oikeasti voittaa näitä matseja. Ei riitä mikään semmonen neppailu nyt. Oliks tää Eklundista oikeesti kiinni ihan koko aika? Miss Crosby? Crosby lopetti viime vuoden jälkeen. Hagens keskellä. Demidov keskellä. No mut haittaako se? Demidov pystyy pelaamaan keskelle ja jengi voittaa. Eihän tässä nyt mitään. Me mennään suoraan trade deadline yli. Ei meidän tarvitse ottaa. Noniin, lisää voittoa. Me ei mennä trade deadline. Ei meillä oo mitään moveja, mitä me tehdään nyt. Nyt jengi voittaa. Devils. Mitä tapahtuu? Tuleeko voitto? Nyt on pitkä. Joo, sieltä tuli voitto. Siis loistavaan tahtiin voitetaan näitä matseja nyt. Siis ihan oikeasti, oliko se 2 pelaajasta kiinni? Käytännössä jengin overallissa niin ei tapahtunut mitään muuta kuin se, että meillä on 3 sentteri. Ja yhtäkkiä jengi voittaa. Siis mitä tää on tapahtunut? Me ei hävitä enää ikinä! Okei. Detroit. Mä en ole enää ikinä näin lojaali pelaajille. Meillä on muuten vieläkään playoffeissa. Davis on 4 pistettä edellä meistä, mutta me voitetaan pelejä kyllä siihen tahtiin, että ei sillä ole mitään väliä. Tää on ihan uskomaton, että me ei hävitä peliäkään. Toronto seuraava. Mut pitää suorittaa, ei se playoff-paikka tuu ilmaiseksi. No kato, näitä häviöitä ei saa nimittäin tulla. Toronto, nyt tuli 2 häviöä putkeen. 3 häviöä putkeen! Ei jumalauta. Seattle, 4 häviöä putkeen. Okei. Devils, nyt. Miten me voitettiin joku 10 peliä ja sitten me hävitään taas 5? Joo. Mistä tää nyt johtuu?
Oliko honeymooni vaan? 5 ottelun tappioputki. Miltä nämä joukkueen tilastot näyttää? No on se tehdyt maalin keskiarvo noussut. Ylivoiman liiga huonoin. Ihan uskomatonta. Ihan uskomatonta. Okei, no mitäs nyt sitten? Demidov, Hudson, Gunther tonne. Demidovkin YV. Mikä mättää YV:ssä? Patelaine kakkos-YV:llä. Hagens. Te puhutte, että Hagens pitää pelaa keskellä. Mutta hei, Hagens on ainoa tästä kakkoskentästä, joka pystyy pelaamaan vasenta laitaa. Sen takia Hagens pelaa tuolla. Siis ihan sen takia. Periaatteessa mä voisin laittaa Ahon kakkoseen ja Hagensin. No joo, ei. Kyllä mä nyt luotan tällä. 71 peliä Veskalla. No joo, Veska on vääntänyt kyllä matseja. Kakkosyyvä on -2, mutta ei se pitäisi noin paljon vaikuttaa. Hagen Syyman. Järventie pyörittää viivas peliä. Kyllä me laitetaan Mäkävoi tonne viivaan. Veska Dela. Mut mä laitoin sen, että Veskari coachi antaa roolia kakkosveskallekin. Boldukki olisi tossa keskellä. Kuka tästä YV:stä nyt puuttuu? No, kyllä siellä taitaa kaikki olla. GGS in the chat. Katsotaan tilannetta. Kun meillä oli tossa hyvä voittoputki kuitenkin. Ei me ulkona kyllä taistelusta olla. Me ollaan Metropolitan Divisioonassa. Siis se oli toi ihan tappioputki oikeasti. Me ollaan 8 pistettä playoff-paikasta, mutta meillä on 2 peliä vähemmän kuin Rangersilla. Jos me voitetaan ne molemmat, niin me ollaan vain 4 pisteen päässä. Mutta meidän pitää voittaa oikeasti loppupelit. Meillä on 9 peliä jäljellä, ja meidän pitää voittaa ne matsit. Joo. Meidän pitää voittaa ne matsit. Itä on ihan helvetin kova tällä kaudella. Meidän pitää voittaa oikeasti yli kaikki matsit. Joo. No, ei mitään. Augustin vääntää kyllä ihan käsittämätön prosentti. Noniin. Boston Bruins vastasi seuraavaksi. Pitääkö mennä hitaaseen simulaatioon? Me tarvitaan oikeasti joka matsi. Nyt mennään peli kerralla. Boston Bruins. Boston on doable joo, mutta meidän pitää voittaa nämä matsit. Pittsburgh 1-0 jo, hyvä Esa, kamo. Ja toinen erä, 4-2 johto. Just näin, Demidov, Sundström, Aho, McKenna. 3. erä ja 5-2 sieltä, Jani Nyyman, hyvä. Mitään ei muutettu, vähän YVtä ja heti tuli voitto. Okei. Sitten, Winnipeg Jets vastasi seuraavaksi. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Sitten, Winnipeg Jets. Kautta jäljellä, 8 matsia. Me tarvitaan oikeasti. Mä sanoisin, että meillä on ehkä 1 pelivaraa hävitä. Mut jengi suorittaa, Nyman ja Bolduk. Siis muistatteko, Toronto Maple Leafs, 3. kauden franchise. 3. kaus, mun eka franchise. Vai oliko 2. kaus? Meidän piti voittaa 10 peliä kauden lopusta, päästiin playoffeihin. Tai jotain tämmöstä. Me päästiin playoffeihin ja voitettiin Stanley Cup. Haisee sama nyt. Tuleeko voitto? Ja tuleehan se 4-3. Jengi suorittaa nyt. Me ollaan 4 pistettä playoff-paikasta tällä hetkellä. Ja pelejä on jäljellä 7. Edelleen joka voitto tarvitaan. Itä on ihan me oltais varmaan lännessä playoffeissa, mutta Itä on nyt ihan sairaan kova. 7 peli. Ohimatse ei saa tulla. 0-0. Toinen erä. 0-1. Me tarvitaan tää voitto nyt, hei. Me tarvitaan tää voitto. Nyt pitää oikeasti nostaa esiin. Big boys need to be big boys. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava, milloin se on seuraava maali. Järventie, kamo! Hei nyt oikeasti pelitasoihin. Kamo! Ja Boldyk, mihin paikkaa? Nyt hoitakaa tää peli. Ei me vielä mennä kattoo niimot pelin jäljellä, mut nyt oikeesti. Tää on pakko voittaa tää peli. Pittsburgh. Kamo! Okei, rankkareet mennään kattoo. Ihan käsittämättömän isota. Me saatiin ainakin piste tästä. Nyt joku laittaa movie nyt. Ja hyys! On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen?
Aivan elokka! Martin. Nyt pitää Augustin saada kiinni. Ei voi mennä pöksyistä. Demidov. Uusi hankinta. Demidov. Hakee samalla muuvilla, mutta Ivankovicin räpyllä. Forsberg. Filip Forsberg. Meidän kassari ei ota kauhean isoja tällä hetkellä. Hudsoni. Pakko tehdä. Kuka täällä oikein pelleilee? Tyhjistä tolppaa. Okei. No mut hei, me saatiin piste. Ei vedä ohi tosta. St. Louis vastassa. Siis oli hyvä piste. Mut vitsi se, että 2 pistettä me oltais tarvittu se. Meillä on St. Louis vastassa seuraavana, jolla on oikeesti. Kattokaa. 33 voittoa tällä kaudella. Kaksi. Suht tärkeä seuraava maali. Ihan siinä kuin suht tärkeä seuraava maali. Me ei päästä playoffeihin. Me ei oikeasti päästä playoffeihin. Mua jotenkin nyt ei. Usko loppu. Ei jumalau. No niin. Okei, piste tuli. Nyt please se OT voitto. Ja taas rank. Ei voi olla totta. Nyt. Hei, mä teen pelimiehen ratkaisun nyt. Me saatiin taas pistettä tästä, se on hyvä. Saanko mä vaihdettua? Venäs nyt. Valmentaja. Ei, me ei pystytä vaihtaa. Mä haluun vaihtaa veskarin näihin rankkareihin. Mä en pysty, okei. No ei se mitään. Kamo. Okei, nyt pitää tää negatiivinen energia saada pois. Tulkaa nyt joku sanoa jotain. Että en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. Älä nyt jorkikkaa yhtään. Hyvä Augustin. Nyt, sama rysty kuin viimeksi, se oli vakuuttava. Oli sama haku, mut... Jolloin tää tahti rupee paranemaan, niin täällä ruvetaan vaihtamaan äijää. Nyt se Augustin saa sit kiekkoa kiinni, kun me tehdään maaleja. Demidovi. Siis mitä? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Mutta, me saatiin molemmista peleistä piste. Mikään ei oo ohi vielä, mutta... Mikään ei oo ohi vielä. Okei, missä mennään? Me... Rankkarivetäjät ainakin vaihdetaan. Siis me ollaan oikeesti, siis me ollaan 7 pistettä Rangersista. Meillä on peli vähemmän, eli jos me voitetaan, me ollaan 5 pistettä. Ei meidän riitä. Meidän on pakko voittaa joka matsi. Ja silloinkaan me ei välttämättä päästä. Stanley Cup -ikkuna piti olla auki. No, Hughes teki yhden, okei. En mä tiedä, Demidovin yritykset on aivan käsittämättömiä. Sebbe Aho tulee tohon noin. Sitten. Kuka meillä on maalintekijä? Patelainen tulee heittää. Noin. Gunther ja McAvoy ei olla nähty, niin pidetään ne tossa. Paljon on pisteet wildcard-paikkaa. Mun mielestä Rangers just oli. Tai siis se on suht sama kuin Rangers. Carolina, Columbus. Nyt. Tarvitaan voitto. Nyt. Isolla hanalla. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Big boys need to be big boys. 1-0. Gunther. Iso.
Kakkosen. 4-1. Hyvä. Nyman Laine-aho. Toivo elää. Toivo elää. Toivo elää. 5-3 voitto. Toivo elää. Toivo elää. Joo, nyt jytisee. Rangersia vastaan vikapeli. Oliko? Ei niin onkin. Ei voi olla totta. Okei, mutta meidän pitää päästä voitoon siihen asti. Se ei riitä. Okei, kamo, me voitetaan nyt. Ei vitsi, mulla menee moti tähän meininkiin. Siis tää franchise on ihan perseestä. Siis tää vie mun sielun joka keskiviikko. Tää sarja. Ihan oikeesti. Nyt onkin tiistai. Sekin vielä. Joo, se oli siinä kyllä. Me ei päästy playoffeihin. Ei voi mitään. Näin tässä kävi taas. En mä tiedä. Näytti niin hyvältä sen trade deadlinein jälkeen. Voitettiin joka matsi, mutta... Niin. Joo, mä menen tonne Rangers-peliin, mennään kattoo sit siinä toi sarjataulukko. Mut ei meillä oo chansseja enää. Blue Jacketskin oli just meidän, joo. Ja Rangers on varmistanut playoff-paikan. Me ei voida päästä playoffeihin enää. Tsekataan nyt vielä. Hei, nyt mä en jaksa katsoa tota kemiapuhetta. Mä menin puhumaan mun 3-4-kentälle. Kaikki hyväksy ei tullut plussaa. Mun kakkoskenttä on +3 ja ykköskenttä on +5. Mun pakit on kaikki tän näköisiä. Niin mikä tässä nyt niinku kemia? Kemiolla ei ole mitään väliä tässä pelissä. Se on nähty. Siis ei yhtään mitään merkitystä. Joo, mennään kattoo noi pelaajan tilastot kohta. Menipä kiinnostus taas tähän gameen. Joo, idästä kaikki on playoff-paikalla. Juu, se oli siinä. Ei me oltu edes lähellä. Toisen 5 ottelun tappioputki. Ehkä Eklundesta olisi pitänyt lopua aikaisemmin, en mä tiedä. En mä enää tiedä. Kyllä tää nyt tappoi motivaatio. Me vielä voitettiin ihan vittuillakseen noin 3 viimeistä matsia ilman mitään merkitystä. — 41 voittoa. Jollain kaudella näitä olisi voinut. Tällä pistemäärällä 91 peliä olisi voinut, pisteet olisi voinut päästä playoffeihin, mutta ei tällä kaudella. Me jätin 3 pistettä Rangersista. Tiukka on Metro, tiukka on niitä tällä kaudella. Joukkueen suunta taas muuttu, tuli noin Eklundit. Oisko? Joukkueen pistepörssi Demidon +12. Kaikki on plussalla. Siis Jani Nyymäkin +20. Kaikki on plussalla. Ehkä ne pisteet just puuttuu. Tehdyissä maaleissa me oltiin liiga huonoimpia. Eli. Jani Nyymän itse asiassa joukkueen paras maalintekijä. Nyymän pelasi ihan loistavasti. Se oli kyllä hyvä trade. Maalintekijät puuttu jengistä. Paljon me yritettiin niitä hommaa. Me hommattiin Lainet, Demidovia, Hagensia. Ei voi väittää, että ei yritetty muuttaa meininkiä. Sitten katsotaan pakkeja. Augustin pelasi 78 peliä. Ois pitänyt näköjään pelaa kaikki, koska Blomqvist ei kauhean hyvin pelannut. Siis minkä kauden pelasi Augustin? Meidän veska pelasi näin hyviä ja me ei silti päästä playoffeihin. Ihan uskomatonta. 3 kautta jäljellä Pittsburgh franchisea. Hei. Nyt ennen kuin jatketaan, tai vielä tähän jakson loppuun, niin pitäisikö mun laittaa tähän loppuun? Eikö mä voi tehdä näitä jatkosopimuksia muuten? Aho, tarjoan Niin mä voin nyt, jengi on sanonut, että mun olisi pitänyt tehdä nää kesken kautta. No joo, voidaan katsoa näitä kyllä ensi kesän. Tuskin näiden hinnat niinku muuttuu mihinkään nyt tossa kesällä. Agenssi. Joo. Paremmassa tilanteessa nyt ollaan kuin kauden alussa.
Niin, no toi loppukaus oli kyllä ihan positiivinen loppujen lopuksi, mutta mä rupean olemaan oikeasti aika sanaton. Siis mua niinku, ihan niinku oikeesti rupeaa ärsyttää tää tilanne, missä ollaan. Mut mä vielä, siis on usko, että tää homma voi kääntyä. Mennään kattoo Montrealiin me laitettiin se Eklund, eikö niin? Eklundi, 56 pistettä. Mitäs se pelasi tuolla Montrealissa, katsotaan. Me nähdään tästä näin. 24 pistettä 29 peliin. No sehän pelasi ihan hyvin. Näin. Okei, mennään varaustilaisuuteen. Katsokaa voittaa Stanley Cup. Joo, L5, nyt jutisee. Sä oot saanut sama 10 kertaa, niin nyt on kyllä aika mennä timeoutille. Mä en jaksa. Jos Montreal voittaa Stanley Cupin. Totta me ei katsottu AHL, mutta ei tuskin meidän AHL. Meillä on mennyt ihan AHL mennyt out of focus. Mitäs Tammenpää Buffalos? Voidaan sekin katsoa kohta. Sori, mulla on nyt oikeasti semmonen vitutus vaan päällä, että unohtuu juttuja. Katsotaan, me pystytään noita playoffeja seurata tuolta oikealta puolelta. Siellä on Rangers ja Stanley Cup-finaali on Edmonton, Tampa Bay. Alright. Ihan hyvin jukkoja siellä niin. Joo, Edmonton Oilers voittanut Stanley Cupin. Connor McDavid ja Leon Draisaitl teki sen viimein. Jes. Mä jätän tosiaan jakson tähän. Meillä on 3 kautta jäljellä tätä franchisea. Ja ensi jakso on sen verran. Ensi jaksosta sen verran, että Aho tarvii sopparin, Hagens tarvii sopparin, Bolduk, Laine tarvii sopparin, Ungersöörym tarvii sopparin, Järventi ja Lindell Jackson tarvii sopparin. Rahantuloa ei voi estää! Lindell. En streamissit, luotto on. Diarin, kiitos paljon 5 eurosta. Iso kiitos. Joo, kiitos tuesta, sori. Mulla meni vähän nyt paketti sekaisin tässä lopussa. Mua niinku ihan oikeesti rupes ärsyttämään. Mutta mennään eteenpäin, kyllä tää tästä. Me jollain ihmeellä me saadaan ne voittavat movit. Nyt auttakaa mua chatissa, auttakaa mua jälkikäteen, kun katsotte liven, niin kommenteissa, miten mun pitää pelastaa tää. Mä luulin, että tohon loppuun oli jo hiffattu. Näytti, että Eklundit oli ongelma, mutta sitten loppujen lopuksi meillä tuli jonkun verran häviöitä. Ehkä toi playoff-paikki jäi siitä kiinni, että me ei tehty tarpeeksi aikaisin tota Eklund-movia. Niin. Kysymys kuuluu, mitä tulevaisuudessa. Mä katon vielä nyt jutisee. Mä katon vielä NHL:n pistepörssin. Täällä on Matthews 120 pistettä. Tommosen ään, kun saisi jengiä. Noin seksikkää tommosella takaleetillä, tommosilla viiksellä. Ai, tekis hyvää jengille. Meillä ei missään vaiheessa kukaan pelaa tehnyt yli 100 pistettä joukkueessa. McDavidkin vaan noin 100 pistettä. Joo, mennään katsoa se Tammenpää. Tammenpää on kyllä jännä. 7 kautta kuitenkin vedetty franchise-pelaaja. Piti olla ihan hullu, mut pelasi hyvän tulokaskauden sen jälkeen, ei noussut yhtään mihinkään. Mut hei, 60 pistet plus 13. Overall on edelleen sama. Ei nouse mihinkään. Mut kattokaa. Kiihtyvyys, ketteryys. No mitä? Anteeksi. Mitä täällä tapahtuu Tammenpään arvoissa? Täällä on kaikki maksimis paitsi puolustus. Mitä ihmettä? Mähän laitoin siis Tammenpään silleen, että sillä oli ihan jäte luistelu ja tietyt kyvyt, mutta sillä oli hyvät harhautukset, hyvä fyysisyys ja veto. Ja sit se on kehittynyt näin, että se on saanut nopeuden tappia, mutta se osaa puolustaa. 107 jäähyminut, on kyllä ihan ihmeellinen. Mutta toi on aika realistinen, jos miettii sitä Viaprota. Kauden palkinnot. Mä sanoin, että DJ Augustin, meidän kassari, niin ansaitsis kyllä joo, kato. Augustin ansaitsee Vesnan. Ehdottomasti tehdään jatkodiili sille, sekin tarvii sen. Me Vesna Veskarille ei päästä pudotuspeleihin. Se kertoo aika paljon tästä meiningistä ylipäätään. Kyllä tällä kaudella sama fiilis on kuin viime kaudella, että meidän pitää saada... Conn Smythe oli muuten Evan Bouchardi.
Evan Bouchardi voitti Conn Smithein ennen Draisaitlea ja Matthewsia. Makar voitti jälleen Norriksen. Se coachin vaihtokin voisi ehkä olla. Joku puhui chatissa aiemmin, että hyökkäävä coachi. Maybe. Mutta alright chatti, hei. Kiitos kun katoitte. Sunnuntaina näette videon, mutta muuten livet jatkuu ensi viikolla sitten. Jäsenille tulee live sit sunnuntai-iltana vielä, mutta ensi viikolla jatkuu franchise. Ja ensi viikolla, koska tuossa pari viikkoa sitten ja jakso välistä, niin vedetään 2 jaksoa franchisea. Eli 2 jakson franchise ja Bia Pro ensi viikolla. Eli tulee aika hikinen setti sitten. Mutta hei, kiitos kaikille tuesta ja kommenteista ja kaikesta. Ei mitään, hei. Hyvää loppuviikkoa, kiitos ja kehen vaihtoa.